NHL on vihdoin saatu eurooppalainen NHL-joukkue Eurooppa Big Boys, ja ne on palkannut GM Tammenpään johtaa tätä projektia. Tässä joukkueessa ei saa pelata kuin eurooppalaisia pelaajia. Tässä sarjassa päästä seuraamaan Eurooppa Big Boysin tarinaa NHL 26 franchise-modessa alkaen laajennusdraftista kohti mahdollista NHL-dynastiaa. No niin, ja sitten lähtee Eurooppa Big Boys NHL 26 franchise-mode, ja toi kertoo nyt kaiken oleellisen, toi pikku intro-video tossa noin. Aloitetaan laajennusvarauksella. Just näin, kokoonpanotyyppi tälle uralle on oma. Ja mä kerron kohta nyt vähän, mitä mä oon duunailu, ja esitellään oikein Eurooppa Big Boys kunnolla, mutta. Valitaan täältä joukkue Eurooppa Big Boys. Eli idea on, että tähän joukkueeseen ei saa tulla kuin eurooppalaisia NHL-pelaajia. Alright. Ja tää tulee olla 10 kauden, tai no, maksimissaan 10 kauden franchise-mode. Mutta mä annan itselleni option tässä franchise-modessa, että jos tässä lopahtaa kiinnostus, tai jos me nyt vaikka voitetaan monta Stanley Cupia putkeen, tai vaikuttaa siltä, että tää ei oikein lähde, niin sit me voidaan jättää keskenkin. Mutta maksimissaan 10 vuotta, ja katsotaan sitten fiiliksen mukaan aina kausi kerrallaan, että miten tää Big Boys lähtee. Ootko mukaan katsoa laajennusjoukkueiden AHL-joukkueita? Se nyt ei silleen haittaa. Ja mä mietin tätä divisioona. Siis realistisestihan, jos eurooppalainen joukkue tulisi, niin se pelaisi tällä metrossa. Tää on niinku lähimpänä Eurooppaa. Ja viime vuonna, kun me tehtiin Northern Lights laajennusdrafti, joka oli suomalainen joukkue, niin silloin me laitettiin se metroon. Mutta mä ajattelin, me ei olla vielä kertaakaan pelattu franchise-modea, missä me ollaan täällä Tyynenmeren divisioonassa. Kaikissa muissa divareissa me ollaan oltu. Niin mä menen Tyynenmeren divisioonaan. Sovitaan vaikka, että Eurooppa on alivuokrannut Vegasista. Vegasista toisen hallin ja siellä ollaan. Olisiko noin viikset pikkuhiljaa vekke? Hei, chatti. Movember, kyllä te tiedätte, hei. Meinas Health. Ei voi noin sanoa. No niin, omistajatila ei oteta päälle tällä kertaa. Mä en halua omistajatilaa. Kyllä mä haluan keskittyä nyt tää 100% joukkueen rakentamiseen. Mä en ollut mukana Euroopan Big Boysin tekemisessä. Siellä on joku muu laittanut tulille ja joukkueen tulille ja keksi kuka se olisi. Hallis. Joo, ei oo Hallis. Ja siellä on alivuokrattu meikä hoitaa tätä projektia. Lisää sopimusvuosi ei, NHL-palkkakatto päällä, tekoälyn tekemät vaihdot päällä, pelaajan asenne päällä, näköeste pois, kyllä. Päävalmentaja ei muokkaa ketjua, kyllä GM hoitaa sen coachin osuudenkin. Tietenkin coachin pitää pitää pukukopista sitten tietyllä tavalla huolta. Automaattinen henkilökunnan hallinta pois päältä ja automaattinen vapaiden pelaajan kiinnostus pois päältä. Laajennusdraft ja laajennusvarauksen vapautus, kun tämän kautta se Seattle on vapautettu 33 NHL-joukkojen varauksilta. Joo, ei kyllä, jos IRL:ssä tulisi tällä hetkellä Fantasy Drafti, kyllä mä luulen, että Seattle olisi siinä messissä. Ne on kuitenkin nyt jonkun vuoden jo ollut mukana ja en mä usko, että Seattle IRL:ssä vapautettaisiin tosta. Ei ole missään säännöissä mun mielestä, että ne pitäisi vapauttaa, niin otetaan tohon ei. Chatti takas vasempaan reunaan. Joo, chatti. Mä kokeilen tän liven ilman chattia. Voitte kertoa, jos te nyt huudatte chattiruutuun, niin joo. Mutta mä kokeilen ilman chattia tän. Mä en leikkaile tätä jälkikäteen sit yhtään tuolla live-editorissa, niin te näette sit chatin. Chatti kyllä pysyy sit tallenteessakin siellä oikealla puolella. Teidän pitää vaan klikkaa se sit auki. Joo, loukkaantumista pois päältä runkosarjassa. Sitten tilan kesto on tänään... Tai niin kuin mä sanoin, 10 vuotta. Mä luen tätä chattia samalla. Pistä chatti. Onko se chatti semmonen, että jengi... No joo, katsotaan kohta. Erän pituus 20 minuuttia. Autenttiset kattosakot, kyllä. Automaattinen vapaiden pelaajien kiinnitys, ei. Automaattinen tallennus, kyllä, totta kai. Halutaan, että käy hasseja. Tekoälyn vaihto, joo, supertähti. Aina vaikein mahdollinen vaikeustaso. Ja vaihdon vaikeustaso on aina kas vaikea. Mä tiedän, että näitä on välillä vaikea saada läpi, mutta mä haluan, että mun franchise-modessa on niin vaikeeta kuin mahdollista voittaa se Stanley Cup. Oikeasti. Se tekee mun mielestä tästä niin kuin kaikista hauskimpaa. Chattit. Okei, kyllä jengi nyt sanoo, että chatti ruutuun. Niin ehkä mä sit laitan sen. Mutta Eurooppa Big Boys, aloita ura, pidä palkkakatto päällä, tosta se lähtee, sitten mä laitan täältä siellä.
Chatti backi ja mä heitän noin tohon. Ja yes. Ja tässä laajennusvarauksen jälkeen, nyt on siis kausi 24-25, eli ollaan vähän niin kuin tämän nykyisen NHL-kauden startissa, just katsottu, kun Florida voittaa Stanley Cupin, niin tässä ei ole ennen varaustilaisuutta niin oikein mitään tehtävää. Ehkä tää varausluokka on semmonen, mä latasin custom-kokoonpanon tähän franchiseen. Eri custom-kokoonpano kuin viimeksi tuossa Pens-franchisessa. Mä voin, jos teitä kiinnostaa tää kokoonpano, niin mä näytän sen teille tämän ekan jakson lopussa, mutta siinä on noin kaikki, siinä on tosi paljon luotu IRL-prospekteja, niitä oli joku 200 luotu. Ekalle vuodelle ne ei tule, että sitä ei pystynyt tekemään, että täällä on niinku jotain oikeat prospekteja ja sit suurin osa on luotuja tässä laajennusvarauksessa. Tää on vähän ehkä ikävä juttu tässä laajennusvarauksessa, että ekan vuoden prospekteja ei saa aidoksi. Ne hyppää niinku ensi kaudelle sitten ne rosterit, mitä mä oon ladannut. Mutta simuloidaan varaustilaisuuteen ja meidän pitää varata meidän joukkoja. Meillä ei ole vielä yhtään pelaajaa paperilla saatu tähän näin. Katsotaan meidän varausvuoro. Eurooppa, me ollaan pudottu 4. draftissa, herra jestas. Mutta katsotaan, keskitytään tähän draftiin, Seattle nousi 1. Keskitytään draftiin tämän laajennusvarauksen jälkeen. NHL-laajennusvaraus käytössä se on kaikki huomisessa laajennusvarauksessa tekemäsi valinnat määrittävät, miten seura pärjää ensimmäisenä vuotena. Pidä valinnoista tarkasti silmällä, niin tekevät fanitkin. No se on kyllä ihan varma, että fanit pitää. Fanit ei paljon ihmettele, joo. Aloitetaan laajennusvaraus. Ja jotta tää laajennusvaraus ei veisi 5000 tuntia, niin mä tein ennakkoon vähän skauttausta. Mä tein yhden testiversion, missä mä kävin kaikki joukkueet läpi ja mä mietin vähän millaisen joukkueen mä haluan tehdä. Mulla on tässä lista ylhäällä, niin mulla on niinku suut hyvä idea, että ketä mä haluun varata. Mutta ihan pieni hetki, niin mä otan sen tosta esiin. Noin. Eli ensimmäinen, siis tän laajennusvarauksen parhaat pelaajat, niin ainakin tossa testissä, mä en tiedä onko ne nyt samat, niin Carolina, Svesnikov. Kyllä mä ehdottomasti mietin Svesnikov. Me muistetaan, että meillä pitää olla eurooppalaisia pelaajia. Ja ehkä se homma, miten mä nyt hoidan tän, on se, että joukkueen organisaatiossa saa käydä ulkomaalaisia pelaajia, koska sitähän ei voi välttää. Mutta ne ei saa pelata yhtään peliä mun kokoonpanossa, okei? Okay? Eli jos mä joskus ottaisin vaikka Gostisberen tästä, niin se ei saisi pelata mun peliäkään, että se pitäisi sitten vaihtaa eurooppalaiseen pelaajaan. Mut Svesnikovi, en tiedä onko se kuinka, ei se ole mun mielestä kauhean realistista, että Carolina laittaa Svesnikovin tänne, ei suojaa niin kuin hyökkäis Svesnikoviin, mutta Svesnikov on pelannut vähän huonommin nyt viime aikoina. Iso soppari, niin me otetaan toi tosta ehdottomasti Kuleksimasta. Sitten, no mennään itse asiassa joukkue kerrallaan, se on helpompi näin. Sitten, Anaheim. Anaheimissa ei oo ketään. Siis Anaheimissa on vanhaa ukkoa, palkkaa on, ja nää ei oo eurooppalaisia. Eli mä en tee nää pelaajilla yhtään mitään, ei oo vaihtoarvoa, niin eikä oo oikein mitään prospektia. Joten Anaheimissa mä laitan katseet maalivahtiin ja Ville Hussoon. Ei oo mikään tykkivalinta, mut sit ihan niin kuin minimissään, niin se olisi sit AHL:ään tykkistartteri. Eikö näin? Ja tässä franchisessa mä yritän vähän enemmän pitää kans mun AHL-jengistä huolta, mitä viime franchisessa. Sitten. Boston. Aika sama juttu. Ei oo mitään ihmeellisiä kavereita. Mä oon täällä, mä sanon ihan suoraan. Mä oon ihan suoraan Sadorovin ja Jokiharjun. Se on 50-50. Sadorov tai Jokiharju. Sadorov on kyllä aika isäntä IRL:ssä. 5 millin palkkahitti 5 vuotta sopparin jäljellä. Jokiharju olisi vähän huonompi, mutta olisi nuorempi pienellä palkkakatolla. Et Jokiharju antaisi ehkä vähän enemmän meille semmoista siis semmoista tiettyä, mikä se sana nyt on? Meillä on enemmän suuntia, mihin me voidaan mennä Jokiharjunkaan. Ei ole niin iso soppari, ei olla niin pitkään lukossa, vähän nuorempi äijä, niin mä otan ehkä Jokiharjun tosta. Sitten Buffalo ja Buffalossa, ei, tää Buffalo on kauhean mahdollinen. Okei,
Alex Tuch, kaikilla on 1 vuosi jäljellä, nähän pitää solmia. Mä mietin, että tässä olisi chanssi ottaa Alex Tuch ja yrittää treidaa se. Eikö niin? Alex Tuch ja yrittää treidaa se. Mut täällä joukkueessa ei ole siis yhtään eurooppalaista pelaajaa. Ainoa eurooppalainen pelaaja tässä joukkueessa on Alexander Gorgiev. Ja Gorgiev ei nyt ole semmonen juttu. Ei ole semmonen kaveri, joka mä haluan mun joukkueeseen käytännössä. Niin Tukis on vaan se ongelma, että se pitäisi solmia siellä uudelleen soppariin ja se menisi tosi paljon palkkakattoa. Ja mun mielestä palkkakatto on laajennusdraftissa tosi tärkeä pitää jonkun verran, niin mulle ei ole ihan lukossa kaikki muuvit, mitä mä voin tehdä. Niin mä otan Gorgievin tähän asti, mutta jos meillä jää palkkakattoon tilaa meidän varausten jälkeen, niin sitten mä otan ton takin. Sitten Chicago. No täällä on ihan selkeä. Chicagos, kun Calgaryssä. Rasmus Anderson olisi todennäköisesti meidän ykköspakki. Se tarvii sopimuksen, mutta mä oon valmis nyt varaa sen tässä laajennusdraftissa, että mulla olisi oikeudet solmia Andersonille jatko. 28-vuotias, aika primissa, 86 overall. Hyvän näköinen pelaaja. Täällä ei oikein ole muita, ja toi olisi ihan meidän ykköspakki, vaikka se tarvii uuden sopimuksen toi Anderson, niin täällä näin. Ihmeellistä, että Calgary jopa antoi sen mennä tänne vapaisiin, tai tähän laajennusdraftiin, mutta sitten samaan aikaan, niin jos sillä ei ole sopimusta, niin ehkä siellä on Calgaryssä neuvoteltu, että tälle äijälle ei tulekaan jatkoa. On liian kaukana toisistaan sopimusneuvotteluissa. Ja hei, yksi juttu, minkä mä tein manuaalisesti tähän franchiseen, on, että mä lisäsin kaikki nykyhetken NHL-sopimukset, no jatkosopimukset tähän näin. Eli siellä on McDavidin uusi 12 milliä, siellä on vaikka Kempe teki ihan niin kuin hetki sitten uuden dealin Kingsiin. Nämä on kaikki lisännyt tähän franchiseen, eli saadaan niin kuin mahdollisimman realistinen franchise. Siellä on Connorin soppariin ja mitä kaikkea lisätty. Chicagossakaan ei ollut yhtään ketään. Chicagosta, niin jos katsotaan hyökkääjiä, niin vanhaa kautta ei eurooppalaista eikä oikein yhtään mitään, niin me mennään ehdottomasti maalivahteihin ja Arvid Söderblom. Nuori kaveri 25-vuotias. Veskareit on tosi vähän jäljellä tässä laajennusdraftissa, niin kuin ylipäätään. Joten luulen, että toi Söderblom on hyvä haku tonne. Ja ylipäätään niin kuin veskarit, mä oon eniten huolissani tähän, mitä mä just vähän skauttailin niin kuin ennakkoon, niin tässä laajennusdraftissa maalivahteja. Siis mitään kärkiveskareita ei oo, mutta kärkipelaajista puheen ollen Artturi Lehkonen. Siis tätä tää jengi tarvii, eurooppalainen ja Arsilla on sydäntä. Jos mietitään, että IRL olisi eurooppalainen NHL-organisaatio, niin totta kai Arsi Lehkonen olisi siellä. 2 vuotta jäljellä, 4,5 milliä cap hitti. Se olisi ensi vuonna vielä free agentti. Ei oltaisi pitkään sidoksissa siihen. Ja Coloradosta Arsi on ehdottomasti paras valinta, joten otetaan Arsi tohon noin. Mä näytän kaikki pelaajat tämän draftin lopussa vielä sitten, ketä mä oon ottanut. Ja tuli kysymys, että miten mä tein sen, niin mä voin näyttää tosiaan tämän jakson lopussa niin kaikki kokoonpanosiirrot. Tästä jaksosta tulee myös vähän pidempi, eli edelleen tässä franchisessa me mennään kausi kerrallaan, mutta tässä ekas jaksossa, kun on tää fantasy draftikin, joka tulee viemään hetken aikaa, niin tää eka jakso on todennäköisesti sitten tämän sarjan pisin. Onko AHL myös All Europe? Totta kai. Noniin. Sitten Columbuksesta mulla on semmonen aja bongattu kuin Lundströmi. Eli 25-vuotias, tienaa vaan millin kaudessa, top 9 hyökkäjän potentiaali. Olisi hyvä niin kuin johonkin neloskenttärooliin, ehkä AHLään. Fakta on se, että Columbuksessa niin ei oo mitään assetteja, ei oo mitään kärki-eurooppalaisia pelaajia, ei oo mitään pohjois-amerikkalaisia, ketä mä voisin treidaa myöhemmin. Joten Merslinskis, siis siinä voisi olla kassari, mut 5 millin cap hitti, niin me ei haluta sitä. Mieluummin mä annan jollekin nuorelle Söderholmille chanssi, joten Lundström ehdottomasti Columbuksesta. Sitten Dallas. Tää on yllättävän hauskaa tää fantasy draft. Dallaksesta mulla ei ole itse asiassa ketään ylhäällä, eli tää on jäänyt mulle ihan auki. Eli mun mielestä Dallaskin oli semmonen nippu, että siellä on tietenkin ne ykköstarat kiinnitetty. Jos katsotaan näitä vanhempia äijiä, niin en mä halua mitään Jamie Benniä, se pitäisi vaihtaa, sillä ei ole vaihtoarvoa. Sam Steele olisi hyvä, mutta ei ole Euroopasta. Kyllä Lundqvist mä luulen, että olisi paras. Top 4 pieni pakin potentiaali. Pieni top 4 pakki, niin. 80 overall 24-vuotias ja sekin tarvii uuden diilin. Eli siinä olisi eurooppalainen todennäköisesti mun
kolmos pariin ja. Niin, ei. Mun mielestä Dallasin on loppujen lopuksi sitten aika simppeli. Ei ollut Esa Lindeliä Dallasissa. Ei. Muistakaa katsoa, mitä siellä ruudulla tapahtuu. Sitten. Edmontonin mennään kohta. Siellä näittekin, siellä oli yksi todella mielenkiintoinen nimi. Mutta mennään Detroit välissä. Ja Detroit... Itse asiassa Detroitistakaan ottanut ketään ylös. Mutta Detroit vähän samanlainen joukkue tässä lainusvarauksessa, ketä ne ei suojele kuin Dallas. Eli täällä on näitä vanhoja Rims, Daikia, Keinii. Jos joku Kane olisi eurooppalainen, niin se olisi hyvä johtaa tätä jengiä niin kuin tietyllä tavalla. Voitaisiin haistella pudotuspelipaikkaa, mutta se ei ollut täällä. Tää on siis, joo, kyllä, Söderblom. Tää on ihan mun tämmöiset hidden game lempipelaajista IRL:ssä. Oikeesti. Siis 203 CM. Tällä ei ole enää numero 25, mutta te tiedätte, että mun oma lempinumero on 25, niin mä olin kattoo Frölundas pari vuotta sitten tätä äijää. Siis tää dominoi ihan täysin Charan kokoinen äijä, joka liikkuu kuin, tiedätkö, yksi kuukausi maksaa joku 500 euroa. Oli väsyte. Top 9 hyökkää suuri potentiaali, otetaan sieltä. Niin. Karvainen possu, kiitos paljon jäseneksi liittymisestä, ykkösketjuun liittymisestä. Iso kiitos. Ja Edmonton Oilers, nyt menee asiat mielenkiintoiseksi, nimittäin Edmontonissa on Evan Bouchard saatavilla. Eli meillä olisi vaihtoehto ottaa Oilers ei ole suojannut Evan Bouchardia, ne haluaa eroon tästä sopparista. Okei? Okay? Joten. Kysymys kuuluu, mitä me tehdään? Evan Bouchard, niin, onko sillä kuinka paljon vaihtoarvoa, jos me otetaan se tähän joukkueeseen? Katsotaan muuten, onko sillä lauseke, että saako sitä... Niin, silloin olisi 2 vuotta sillä, että me voitaisiin treidata se, eli me voitaisiin treidata se heti, jos me otetaan. Mutta tossa on iso päätös. Mä jätän ehkä, täällä on Kasperi Kapanen, mä otan Kapasen nyt tähän asti, mutta mä pidän mielessä ton Bouchardin, ja sitten mä pidän mielessä sen Tukin Buffalosta. Ei ole eurooppalainen. Joo, siis me ei voida eurooppalaisilla pelaajilla pelata, siis ne ei saa olla meidän rosterissa niin peleissä, mutta kyllä ne nyt organisaation kautta voi tulla. Totta kai. Sitten. Florida, täällä olisi Niko Mikkola. Silloin ongelma Mikkolassa on tää oli itse asiassa pahvi, minkä mä manuaalisesti lisäsin tänne muistaakseni. Siis jatkon pituus 8 vuotta, 5 milliä per vuosi. Se on liikaa Mikkolasta mun mielestä, että mä haluaisin varaa sen. Luostarisella olisi vaan 2 vuotta jäljellä 2,8 millin cap hitti, ja se on 26-vuotias. Me saataisiin Luostarisesta hyvä tommonen 3 sentteri, ja se ei veisi niin paljon palkkakattoa, niin mä ottaisin kyllä mieluummin eurooppalaisen. Tai ton Luostarisen tosta, kun ton Mikkolan. Näin. Sitten mennään Kingsiin. Ja Kingsis on yksi tosi mielenkiintoinen, joka on Kuzmenko, joka tarvitsee uuden soppari. Edelleen siihen, että onko Kuzmenko semmonen pelaaja, joka me halutaan meidän joukkueeseen. Siis se olisi hyvä varmaan semmoisen kakkoskentän maalintekijän rooliin. Mä luulen, että tämmösiä niin taitavia pelaajia hyökkäyksellisesti kuin Kuzmenko ei ole saatavilla tässä draftissa kauhean montaa, tai niinku eurooppalaista varsinkaan. Niin mä haluaisin kyllä Kuzmenkon ottaa tohon noin. Sitten jos me ei haluta Kuzmenkoa, niin tää olisi Armia kans niinku 4 rooli. Et siinä oli 2 tyyppiä, jota mä oon kattellut Kingsistä. Täällä olisi kans Anton Forsberg. Ja maalivahtivalinnat on tosiaan todella pienessä. Niin tässä olisi itse asiassa 3 valintaa vähän niin kuin. Kuzmenko tarvitsee sen sopparin. Mä tällä hetkellä vähän olisin ton Kuzmenkon linjalla, mutta palataan tohon. Sitten. Minnesota. Tää on helppo. Jonas Brodin joukkueen, mä sanoisin ykköspari, me otettaisiin ruotsalaiset Brodin Anderson. Brodinilla on vielä 3 vuotta jäljellä 6 millin diiliä. Niin meidän ykköspari Brodin Anderson. Mun mielestä se olisi aika hyvä ykköspari niin kuin expansion joukkueelle. Jopa vähän yllättävää, että Minnesota ei oo suojannut mun mielestä Brodinia. Mutta näin tällä kertaa. Sitten Montreal Canadiens ja niin. Arvatkaa kuka siellä on. Siellä on Patrick Laine. Ja homman nimi on se, että Laineellahan menee soppari tähän kesään. Eli mun pitäisi heti tää Laineelle uusi soppari. Tää on 8,7 milliä. Niin
tää kannattaa käytännössä unohtaa. Sama kuin sen Kuzmenkon kaa. Et nää menis Kuzmenkon kaa sit aika samalle tonteille. Ja sit kun miettii, niin täällä ei oikeasti oikein oo muita täällä Montrealissa. Semmosia kiinnostavia valintoja, katsotaan toi maalivahti vielä, niin mä luulen, että me otetaan Mr. Patrick Laine. Onpa vaikea peli tohon noin. Kamo, tervetuloa Pate. Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Kuinka kohan paljon mä tuun ylikäyttää tätä sarjaa aikaa? Big boys need to be big boys. Tuus nyt patetaan. Laine! Sitten Nashvilleen mennään Erik Haula. Kamo. Kyllä Haula on tosi simppeli. Sekin tarvii diiliä, mutta Haula on just semmonen täydellinen pelaaja 3-4 kenttää, joka me tarvitaan tähän joukkueeseen. Ja tosiaan Nashvillessäkään ei oo muita. Ei oo oikeastaan ketään muuta semmoista kiinnostavaa valintaa. Mä oon kyllä ihan liikaa. Tuntuu, että Pate Laine käy kyllä mun joka franchise-modessa joukkueessa. Se on jonkunlainen kiintiöpate, mikä siinä aina on. Sitten Dougie Hamilton oli suojaamaton pelaaja Devilsissä. Tää on iso. Haluttaisiko me Dougie ja yrittää myydä se? Meidän pitää vaan katsoa, että siellä on lauseket, että se voi vaihtaa. Sillä on modified no move clause. 23 joukkueet, johon ei voi vaihtaa, mutta olisi muutamia jengejä, johon se voisi vaihtaa. Eli me voitais Hamilton ottaa assettina tosta noin, eikö niin? Tai sitten vaihtoehtoisesti täällä oli, ei täällä oikein ole muuta. Mä luulen, että Lammikko voisi jonkin AHL, tiedätkö, olla ihan jees. Mutta muuten, niin katsotaan vielä prospektit. Ei oo eurooppalaisia kärkiprospekteja, niin mä luulen, että se Hamilton voisi olla. Mutta edelleen meidän pitää silmällä näitä trade-assetteja, että me en ota ihan liikaa niitä, koska eihän mä nyt mitään 10 tradea voi kokkailla. Mutta mä varmaan muutaman tommosen tuun ottamaan. No Neme! Totta! Hei! Simon Nemec. Nyt oli hyvä huuto. Mä en huomannut yhtään. Nemec. Top 4 pakki suuri potentiaali. 2-2 toinen varaus koko NHL draftit. No joo, Nemec on kyllä ihan helppo. Se on kaksisuuntainen RFA, se on soppari katkolla, ja Devils ei jostain syystä halua jatkaa Nemecin kanssa. Joten Nemechan on tosi helppo. Nemec on tosi helppo haku tuohon. Mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista sitten. New York Islanders maksaa 500 euroa. Dragon Wolf, kiitos paljon jäseneksi liittymisestä. Kava. Iso kiitos. Noni, sitten Islanders. Islandersissakin on tosi paljon tämmöisiä vanhoja pieruja. Engvall olisi ruotsalainen, jos me haluttais semmonen kolmoskenttä äijä, mutta en mä halua kolmoskenttä äijää sitoutuu 5 vuodeksi 3 milliä per vuosi, toi on ihan liikaa. Mut Bökvist, Adam Bökvist, vähän sama, täällä varauksessa on paljon saatavilla tämmösiä nuorempia pelaajia, jotka ei vielä ihan niin kuin, ei ole ihan puhjennut siihen kukkaan niin sanotusti, mutta potentiaalia olisi. Bökvistkin olisi 2018 8. varaus. Jo 24 ikää, mutta mä en näe Islandersissa itse parempia mahdollisuuksia. Heinemanista puhuu jengi. Katsotaan Heineman. Emil Heineman, mistä on? Niin Heineman on Ruotsista. Niin, tää on vähän niinku Heineman vastaan Bökvist. Eli Heineman olisi top 9 hyökkääjä suurella potentiaalilla. Eli se voisi nousta itse asiassa aika hyväksi, jopa top 4 hyökkääjä. Se on vuoden nuorempi ja se olisi vielä vuosi jäljellä. No joo, kyllä itse asiassa nyt kun miettii, niin Heineman saattaa olla parempi kuin Bökvist, koska mä oon aika paljon näitä pakkeja jo ottanut. Katsotaan, tuossa on toi lista tuossa Facecamin takana. Puolustaja 5/9. Joo, kyllä meillä pakit rupeaa olemaan jo aika lailla, niin mä luulen, että toi Heineman on. Ootte oikeassa, se on parempi. Tän takia meillä on apulais GM. Hyvä duuni jätkät. Hyvä jätkät! Sitten. Mennään Rangersiin seuraavaksi ja Rangers. Arvatkaa mitä mä oon laittanut listalle. Rangers, okei. Okay. Eli mulla ei mitään ylhäällä. Täällä oli Snyderi, jota me voitais käyttää taas trade-assettina esimerkiksi. Mutta sille pitäisi tehdä uusi diili. Täällä olisi Kulle. Yksi leipipelaajista lausuu. Suusi on, ei näe eurooppalaisia. Täällä olisi Vaakanainen. Todennäköisesti AHL:ään tai kolmas pakkipari. Eikä täällä muita Rangersissa ei oo. Mä katon vielä nämä potentiaaliset, onko täällä jotain prospekteja Euroopasta, niin ei oo. Ei oo kyllä missään nimessä, katsotaan maalivahit, Quickki, niin joo ei.
Kyllä mä luulen, että tää voisi olla tämmönen vähän tylsempi vaakanainen. Onko jotain sääntöjä? Pelkästään eurooppalaisia pelaajia saa pelata tässä joukkueessa. Kato Minnesota veskarit. Okei, katsotaan. Minnesota maali. Meinatteko, että se Gustafsson on täällä? Niin, no täällä olisi Wallstead. No joo, mutta Wallsteadin potentiaali, kattokaa. Aloittava veskari. EA on pudostanut Wallsteadin potentiaalia. Se on niinku sitä eliitistä aloittava. Eli kyllä mä ehdottomasti ottaisin Brodinin ennen Wallsteadia. Sitten katsotaan Ottavaa seuraavaksi. Ja Ottavassa on ihan helppo. Ihan ylivoimainen. Fabian Zetterlund. Top 9 potentiaali suuri. Hyvä soppari. Noin 4 millin cap hitti 3 vuotta. 25-vuotias. Ihan täydellinen kolmoskentän, jopa kakkoskentän hyökkääjä. Zetterlund, vähän niin kuin Zetterberg. Sytyttää. Otetaan Zetterlund sieltä. Sitten. Oli vähän hätäinen ratkaisu. Muistakaa, niin kuin mä sanoin, mä oon skautannut nämä joukkueet etukäteen vähän, että ketä on missäkin jengissä, millaisen joukkueen mä haluan rakentaa. Niin mulla on tietty käsitys, kenet mä haluan ottaa jo valmiina kaikista. Totta kai mulla ei ole mulla joka jengistä mitään päätöksiä ole tehty, mutta mä about tiedän, missä jengissä on kukakin. Muutenhan tässä kestäisi 5 vuotta. Mutta sitten Rasmus Ristolainen on mielenkiintoinen. Ikä 30. Kokonaisuus 83. Halutaanko me Risseä tohon... Mikä Risse? Uusi lempinimi. Eikö Ristot vähän... Rasmukset on vähän niinku Risse. En mä tiedä, mitä mä selitän. Mut joo, 5 millin palkka 2 vuotta jäljellä, 30V. Eli vielä tämän vuoden jälkeen olisi vuosi jäljellä 5 milliä. Halutaanko me sen meidän top 4? En tiedä, mutta se on mahdollista. Täällä olisi Samu Tuomala, joka olisi top 6 potentiaali pieni. 22-vuotias, eli me voitaisiin lähteä kehittämään Tuomalaa, tai sitten me otetaan toi Ristolaisen vähän isompi diili tosta. Eli se on jompikumpi. Tarviiko Big Boys fyysisyyttä? Onko näin? Big boys need to be big boys. Big Boys. Tuomala vastaan Mikä on Risse? Ristolainen. Se on ihan hyvä. Tuomala vai Ristolainen? Mä annan chatille ton auki ja mä siirryn seuraavaan joukkueeseen, niin voitte neuvotella. Tuomala vastaan Ristolainen. 2 tosi erityyppistä pelaajaa, mutta jompikumpi tulee sieltä matkaan. Sitten Pittsburgh. Pittsburghissa mennään kanssa maalivahtiosastolle. Pittsburghhan on, eihän niillä ole pelaajia, ketä oikein niinku... Hyvä, että ne keksi niin monta pelaajaa suojella, mitä niiden piti suojella oikeasti. Eihän Penssihan on aika jätettä niinku tällä hetkellä IRL:ssä. No nyt tämän kauden on pelannut hyvin, mutta jos miettii niinku niiden kärjen ulkopuolelta, niin eihän niillä ole assetteja. Silovs. Oliko tää latvialainen kassari, eikö niin? 24-vuotias. On NHL-kokemusta, niin otetaan se tuolta. Poimitaan joukkueeseen. Risto Tuomala, Risse. Okei, aika paljon. Okei. Otetaan äänestys. Nyt on niin 50-50, että tehdään äänestys. Start a poll. Kumpi pelaaja? Kumpi? Yes. Mä laitan tähän, että Risse vai Tuomala. Yes. Kumpi sieltä Flyersista otetaan matkaan? Eli Tuomala oli top 6 potentiaali, pieni, 22-vuotias, nuorempi äijä, 75 overall vasta, mutta se voi kehittyä totta kai siellä top 6. Ja Ristolainen oli se 83, vähän vanhempi äijä. Kaikki nyt tietää Rasmus Ristolaisen. Vuosi oli vielä jäljellä 5 millin diili. San Jose Sharks. Ja San Jose on ihan helppo. Liljegren mun mielestä ehkä mä Toronto-faninakin sanon, mutta mä olin niinku, yksi pelaajista, josta mä olin eniten innoissani tähän Fantasy Draftiin, että mä niinku saisin tän. Sille pitäisi tehdä uusi diili, mutta top 4 pakkipotentiaali ei ihan lähtenyt Torontossa silloin aikoina. Mun mielestä tässä äijässä olisi potentiaali, mutta se on nyt jo 26, että mä en tiedä voiko se sitten kuinka paljon kehittyä, mutta sillä on toi top 4 potentiaali tossa noin, ja ei San Joseessa ole. Jos me katsotaan vielä potentiaalin mukaan, niin ei täällä vaan ole parempaa, varsinkaan Euroopasta, niin ehdottomasti Liljegren tähän näin. Ja hei, 62% sanoo, että Risse joukkueeseen. Oho, okei, no ei mitään, hei mä oon puhunut. Just näin, me otetaan tuolta noin Rasmus Ristolainen. Mä olisin ehkä itse kääntynyt enemmän Tuomalla suuntaan. Prospekti, mut jengi haluaa nähdä Ristolainen, vähän kovuutta. Mut siis sanotaan näin, että katsotaan meidän jengiä paperilla kohta, mutta kun me katsotaan tätä jengiä, niin me tullaan saamaan tosi tasapaksu joukkue. Ongelmahan on siinä, että me ei tulla saamaan ykkösveskaria, eikä täällä ole mitään kärkihyökkäjiä. Sitten mennään Seattleen, ja Seattlessa on, on Eeli Tolvanen. Ja kyllä Tolvanen niin kuin,
mehän ei maalintekijöitä tosiaan löydetä. Se Kuzmenko, Voiski, se on Kingsis 1, Svesnikov, Tolvanen. Meidän on pakko ottaa kaikki maalintekijät Euroopasta, ketä me ikinä saadaan tässä Fantasy Draftissa. Tää on ihan 100 varma. Sitten mennään St. Louisiin. Ja St. Louis. Bjugstad, vaikka kuulostaa vähän skandinimeltä, niin tää on itse asiassa jenkkikaveri, mutta Oskar Sundqvisti. Ei ole parempia St. Louisissa. Katsotaan nyt vielä ton potentiaalin mukaan Texier. Texier on mun mielestä kanukki. Täällä olisi Hoffer, kanukki. Joo, ei löydy veskareitakaan. Niin kyllä se on toi Sundqvisti. Varmaan neloskentän rooli. Ruotsalainen just. Ja sekin tarvii ton diilin. 2/5 sentteri. Hei, ei drafti ole ohi. Täällä on joukkueita vielä. Ei, nyt chatti hätäilee. Apulaiskijäämät hätäilee. Tampa Bay Lightning. Ja Tampa Bay ihan helppo. Edelleen tullaan niihin maalintekijöihin ja pelintekijöihin Euroopasta. Että ketä me saadaan? Oliver Björkstrand kakkoskentän roolissa. Tehnyt NHL:ssä 59 pistettä parhaimmillaan Seattleissa. Kyllä me tarvitaan kaikki hyökkäyspään talentti Euroopasta, mitä me saadaan. Se tarvii uuden sopparin, mutta se on paras pelaaja saatavilla Tampa Baysta. Sitten Torontoon. Toronto on mielenkiintoinen. Halutaanko me Oliver Ekman-Larsson? Sillä olisi ihan hyvä diili. 3,5 milliä palkka, 3 vuotta jäljellä. Saatais vähän kokemusta nimenomaan siihen kakkospariin. Voisi vaikka olla Ristolainen Ekman-Larsson kakkospari ja sillä voisi niinku oikeasti, ei sitä vastaan niinku kauhean mukava olisi pelata. Torontossa ei ole oikein, no Topi Niemelä olisi esimerkiksi vaihtoehto. Että halutaanko me niinku vähän vanhempi Oliver Ekman-Larsson tohon noin? Texier on ranskalainen, onko? Miksi mä luulen, että se on kanukki? Okei, no katsotaan, hei, noniin, Maltti, chatti hyökkää päällä! Tää on aika selkeä. Jankrokkia mä en ota. Mun mielestä Jankrok on hirveä pelaaja. Mun mielestä huonoin pelaaja Torontossa. Mut Niemelä vai Ekman-Larsson? Siinä on ehkä toinen kysymys chatille, kumman te haluatte. Mä menen kattoo sinne Texieriä. Herran jestas, kun tuli runtua. Texier 25-vuotias 81 overall. Mutta halutaanko me edes Texier? Niin kuin joku sanoi, me tarvitaan senttereitä. Ja Sundqvist osaisi pelaa keskellä. Keskellä. Texier on nuorempi joo, mutta siis 20... Ja on top 6 potentiaali hyökkääjä, mutta niin on Sundqvistikin. Ja en mä usko, että Texier 25-vuotiaan tosta enää nousee. Niin mä jopa pitäisin ton Sundqvistin tossa noin. Mutta joo, Topi vastaan Ekman-Larsson on tosi mielenkiintoinen. Ehkä me katsotaan toi meidän pakkitilanne, niin voidaan sitten katsoa vähän, että kumpi me halutaan ottaa tossa ihan kohta. Et palataan tohon. Meillä on muutama jengi, johon meidän pitää palata. Mennään Utahiin seuraavaksi. Eli Utah. Täälläkään ei ole ihan hirveästi valintaa. Määttää mun mielestä liian isolla sopparilla. Me ei haluta sitä. 30V, 3,5 vuotta per diili. Tämmöistä Olli Mättä-tyyppisiä pakkeja on vaan niin paljon saatavilla tässä Fantasy Draftissa. Välimäki olisi pienemmällä diilillä. Ehkä potentiaalisesti kolmospariin. Se ei olisi huono. Katsotaan, onko Utahissa mitään potentiaalisia, vaikka eurooppalaisia ei oikein näy ketään. Joo, katsotaan maalivahit. Vanacekki. Villata. Joo, ei oikein kukaan syytetä. Vanacek olisi ehkä, mutta sit se on ihan samaa tasoa kuin se Söderblom esimerkiksi, ketä meillä on siellä. Askissa. Alright. Chatti huutaa Stenlundia, apulaisGM, katsotaan Stenlundi, Kevin Stenlundi. Ruotsista sopii Rouhia. Edelleen, tää on aika samanlainen kuin se Sundqvist, eli mahdollinen nelosen sentteri. Pakkeja meillä kyllä on aika paljon. Et katsotaan. Joku vertas mua Janne Pesoseen just. Nyt valot päälle, hei. Oikeesti. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Ihan käsittämätöntä toimintaa. No mä otan nyt tällä hetkellä. Musta tuntuu, että meillä on vaan niin paljon näitä pakkeja. Katsotaan vielä. 8/9 puolustajaa, joo. Me ei tarvita välimäkeä. Me otetaan Stenlundi tosta noin. Sitten mennään Vancouveriin. Ja Vancouver. Mitä? Hetkinen. Mitäs täällä tapahtuu? Mulla on listattu Carssoni. Kuka on Mulla on tää listattu. Top 9 hyökkää Linus Carson. Okei. Niin.
No totta kai mä ottaisin tai yrittäisin treidata. Onks tää... Mut okei, nyt täytyy kyllä sanoa, että tää on niin epärealistista, että musta tuntuu, että se ei oo fairia ottaa tää tästä. Siis oikeesti. Ei voi estää! Tää ei oo, mä en tiedä mikä juttu tää nyt on. IAMPlle soundboardiin. Olle, kiitos paljon 2 eurosta. Tää menee niin epärealistiseksi, jos Quinn Hughes on niin kuin, on täällä saatavilla. Mä en tykkää tästä yhtään. Joo, siis totta kai se menisi tradeen, mutta eihän tässä ole mitään järkeä, että täällä on Hughes. Nappa GM mulos, jos ei ole. No mut kuinka, siis eihän mä hyväksyn jonkun Svesnikovin vielä, mutta Quinn Hughes lähtee ihan lapasta. Me saatais, kukaan NHL-joukkue ei laita niiden franchise-pelaajaa sillä, että ne ei niinku kiinnitä siitä. Siis mä en niinku käsitä tota. Mä en käsitä tuona. Mä annan chatin kähistä tästä jutusta, mutta mä otan tällä hetkellä ton. Mulla oli täällä ylhäällä Carson, joka on top 9 hyökkääjä. Toisaalta olla joku bugikin, en mä tiedä. 79 kokonaisuus, siis ei ihan joku AHL-äijä, mutta kuitenkin eurooppalainen, jolla on vähän potentiaalia. Ota. Äänestys. Laitetaan äänestykseen, mitä te haluatte, on kyllä mielenkiintoinen. Otanko Hughes? Sairasta. Mutta Vegas on, mä annan teidän äänestää mutta Vegas on helppo. William Carson tuli Vegasiin silloin Fantasy Draftissa aikoinaan 2018 ja dominoi. Silloin mikäs tää on? Silloin kokemusta live drafteista. GM Eki Pesonen ei valitse Hughes. Alamäki on alkanut nyt jo. No niin. GM. Okei. Vovgi, ja kiitos paljon 5 eurosta. 70 pinnaa sanoi, että ota Hughes. Siis oikeesti. En mä koe, että se on niinku... Olle, kiitos paljon muuten 2 euron lahjoitus. Mä en muista kiiteks. Noniin. Palataan tuohon Hughesiin nyt. 70% chatista haluaisi se Hughesiin. Sillä pitäisi kehitellä joku diili sitten. On kyllä mielenkiintoinen. Kakku tämmönen Ja late! iso seteli. Pikku iso seteli. Big boys. Iso kiitos 30 eurosta. Come on, late! Huhu! Boys need to be big, Big boys need to be big boys! Mennään. 30 euroa. Huhu. Onks mulla Ismo täällä? Kyllähän mulla nyt Ismo on täällä. Katsotaan. Ismo, tuu tälle kertoo meille. 30 euroa. Niklas Backstrom olisi fiilistä johtaa AHL. Capsissa ei oo ketään muuta. Joo, joku Bevulier, eiks tää oo eiks Bevulier oo? Eiks tääkin oo ranskalainen vai sekoileks mä ihan täysin? Antoni Bevulier. Ei kun se on kanadalainen. Just kun menee noin kanadalaiset ja noin nimet vähän sekasi. Tää top 4 pakki potentiaali 22-vuotias. Iorio, katsotaan, no sekin on kanukki. Mä taidan ihan läpällä oikeasti ottaa vaan ton Niklas Backstromin. Ketä muuta täältä edes ottaa? Lindgren, se on kanukki kanssa. Niin otetaan toi Backstromi vaan tuot kuuleeksi. Backstrom voi johtaa meidän AHL-nippu. Legenda Niklas Backstrom. Mullahan on Backstromin pelipaitakin siis. Tää oli itse asiassa ensimmäinen pelipaita, jonka mä ikinä ostin. Washingtonista 2019. Tästä lähti mun pelipaita-addiktio. Näin. Sitten. Winnipeg Jets. Ja tämän jälkeen mennään kattoo sitten muita. Winnipegistä. Tää on jännä muuten, täällä ei ole kaikkia samoja pelaajia, mitä oli siinä mun testiversiossa. Mulla oli Winnipegistä nimetty Niederreiter, mutta Winnipeg on nyt suojannut Niederreiteri, joten pitää keksiä joku muu. Eli täällä on Dylan Samberi, se taitaa olla jenkki, Jep Nyqvisti. Se tarvis uuden diili, mutta olisi hyvä tommonen eurooppalainen pelaaja, mutta aika vanha. Tarvis kans sen uuden sopimuksen, mistä me puhuttiin. Meillä on muuten palkkakattokin aika lopussa. Sitten me mennään. Täällä olisi Ville Heinola, Kupari ja Ville Heinola. Varmaan jompikumpi näistä itse asiassa olisi paras. Jos katsotaan potentiaaleja, eurooppalaisia pelaajia, niin Heinola. Joo, en mä Nyqvistia halua. Meillä on parempia äijiä tohon noin. Niin mä luulen, että Heinola tai
Kupari. Heinola on vähän nuorempi. Ei voi estää! Vuoden nuorempi. Se on enemmän aika Nyt kehittyy. sitten se Hughes-jengiin Nyt se ASAP. Hughes-jengi ASAP. Kiitos 250 sentistä. Joo. Mitä Lambert? Onks mulla mennyt Lambert? Eikö niin onkin? Miten mä... No joo, no tää on helppo. Top 6 hyökkäjä potentiaali 21-vuotias 75 overall. Siis mä vaan niinku missasin Lambertin. No toihan on helppo. Et voi valita hyökkääjää, koska sinulla olisi liian vähän maalivahteen puolustajien paikkoja. Aha, okei. Okei, eli nyt pitää tästä jotain muutoksia. Katsotaan. Meillä on nyt yksi puolustaja liian vähän. Jes, no okei, mä teen semmosen jutun, että mä otan sit Torontosta. No Torontosta meillä tulee se pakki. Nyt kysymys kuuluu, otetaanko me Ekman Larsson vai Ekman Larsson vai Niemelä. Katsotaan meidän pakistoa, miltä meidän pakisto näyttäisi tällä hetkellä NHL-kauteen meidän tässä. Ykköspari, niin olisi Brodin ja Anderson, helposti. Kakkospari, olisiko se Ristolainen ja... Meillä ei ole sitä leftin pakkia. Kyllä mä otan tuolta sen Ekman Larssonin kuleksimasta. Me tarvitaan Ekman Larsson leftin puolelle tuonne puolustukseen. Tohon noin. Hughes ja Lampertti. Joo, mutta Hugheskin pitäisi vaihtaa. Eihän se niinku joukkueeseen jäisi. Eli... Täältä näin. Mä luulen, että Ekman Larssonia oikeasti niinku tarvittais. Sitten mä otan täältä ton. Lampertin. Mut nyt tulee tää kysymys, Hughes. Mitä nyt tapahtuu? Et voi valita hyökkää, koska siinä on liian vähän maalivahteen puolella. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Mitä meillä on? Hei! Miten niin liian vähän? Meillä on oikea määrä täällä kaikkea. Nyt peli valot päälle, hei. Ei meillä ole liian vähän määrää niinku yhtään mitään. Okei, vieläkään ei meillä... Okei, nyt lagaa jotenkin ihmeellisesti. Peli meni ihan sekaisin Queen Hughesista. Jengin nimi on Europe Big Boys. Kamo. Mä heitän vaikka veskari tähän, niin katsotaan mitä tapahtuu. No niin, no veskari se päästi. Okei. Eli tää jotenkin bugaa. Mun pitää ottaa ilmeisesti 5 veskaria. Me otetaan sitten jostain muista jengistä vaan. Mä oon samaa mieltä. Mun mielestä Hughes on liian cheesy. Mä en tiedä, chatti haluu cheesy Hughesin tuolta, mutta mun mielestä se on liian cheesy. Mä otan vaan tuolta Capsista toisen veskari. Sitä ei tarvii sitten sainaa ja sitten mä otan täältä tän Lambertin. Näin. Ja tältä näyttäisi tällä hetkellä joukkoja. Meillä olisi 8 milliä palkkakattoa, eli me voitais jotain pelaajia vielä vaihtaa. Täällä oli muutama pelaaja, jolla oli vähän isompaa diiliä. Mutta katsotaan nyt tällä hetkellä, miltä tämä meidän kokoonpano näyttäisi. Eli meidän sentteriosastolla olisi Haula, Stenlund, Sundqvist, Carson, Lampert. Lundströmi, ei mitään, niin, no eihän täällä nyt mitään tykkisenttereitä ollutkaan tarjolla, mutta se on ihan, siis se on laajennusdraftin näköinen sentteriosasto. Mutta laitureita me saatiin itse asiassa yllättävän hyviä. Eli meillä olisi niinku Svesnikovia, Laine, Zetterlundia, Björkstandia. Meillä olisi tosi hyviä raitteja itse asiassa. Laine, Zetterlund, Björkstand. Onko jopa liikaa? Sitten jos mietitään, nähdäänkö me noin vasemmat laidat. Täällä olisi Lehkonen, Luostarinen, Kusmenko, Söderblumi, Tolvanen. Okei, ensinnäkin tää Kusmenko on turha. Mä mietin tuota Kusmenkoa, niin täällä, kato, ei me tarvita Kusmenkoa, koska meillä on Lehkonen, meillä on Tolvanen, meillä on Laine, meillä on Zetterlund, Björkstad. Eli otetaan Kingsista joku muu. 1000 katsojaa. Kamo, jengi syttyy Euro Big Boysille. On sytyttävä. Pesonen, just joo. Mä teen päätöksen. Mä en ota Queen Hughesia. Siis se on ihan bullshit, jos mä otan Queen Hughesia. Se ei olisi ikinä täällä. Vähän nyt pitää olla silleen niinku... You know. Pitää vähän reaali. Mä otan Jolle Arbialta täältä Kingsistä kuleksimasta 4. rooli. Ei tarvitse Kusmenkoakaan miettiä sitä palkkakattoa. Ja sit meillä jäisi vapaisiin pelaajiin toi 10 milliä vähintään. Monellehän piti solmia uusi diilikin, mistä meidän sit tarvii huolehtia. Mutta mä jätän Queen Hughesin nyt, koska se tuntuisi ihan tähän sarjan alkuun niin jopa liian tämmöseltä. Se tuntuisi liian bullshitilta, jos mä otan tämän Queen Hughesin. Koska tää ei ikinä tapahtuisi niin kuin IRL:ssä. Totta kai voidaan neuvotella muistakin, mutta toi menee niin överiksi, että mä en lähde tohon. Joten mä menen tällä. Ulo ja pesu. No niin, ja viimeistellään, me ollaan valmiita, hei. Mä en ota tätä paskaa vastaan. Me tarvitaan mitään almuhyyssejä tämän homman hoitamiseen. Tältä näyttää meidän joukkue. Eli ongelmahan nyt draftissa oli se, että maalivahteja me ei saatu.
Meidän veskarit, Husso, ai niin mä jätin ton Gorgievin tonne. No joo, Husso, Gorgiev, meillä on Silovs ja Stevenson. Me tarvitaan veskareita. Ja mä en nyt ottanut ketään, mä olisin voinut ottaa sen Tukin esimerkiksi. Vaikka trade-assetteihin tai jotain. Mutta mä kyllä tykkään tästä, että meillä on tällä hetkellä nyt palkkakatostilaa. Mä tein vähän samantyyppisen laajennusdraftin, mitä Seattle teki silloin 2021. Eli ei ottanut niitä isoja palkkoja sieltä kuleksimasta, vaan hei, ei vitsi, mentiin varaukseen vahingossa. No ei mitään, mennään tähän seuraavaksi. Vaan mä otin niinku paljon semmosia pelaajia, missä me ei olla lukossa mihinkään semmoiseen isoon. Ja meillä on nimenomaan vapaisiin pelaajia, niin jonkun verran palkkakattoon tulee olemaan. Eli draftiin mennään. Täällä olisi 5 varmaa eliittipelaajaa, hei. Draftattu, ja täällä olisi 3 eurooppalaista. Galiev, Markov ja Rämmer. Eli nämä on pelaajia, jotka niinku ei ole generoinut tähän eka vuoden draftiin. Yhtä paskoi valintoi kuin Pesosel. Vaihdetaan klubitakki, tuu se tonne koutsaamaan tänne, luo se buumi tonne kiekkoon, mä tulen sinne jakaa noita viisauksia sinne Ylen lämpimään office sinne Tampereella. No siinä mulla on 4 varaukseen. Euro Big Boys, täällä on Markov, Gallier. Ei voinut mennä 3 eurooppalaista. Älä jaksaa. Siis oikeesti. Just ne 3 eurooppalaista meni. Siis mitä roskaa tää on? Ei. Eli mulla on tosiaan, mä oon ladannut kokoonpanon, missä on 200 luotua prospektia, mutta ne ei laajennusdraftissa toimi tähän ekaan vuoteen, niin ne alkaa sit siitä ensi vuodesta, niin muutama vuosi eteenpäin, niin ne on aitoja prospekteja luotu tähän näin. Alright, no mun on pakko ottaa eliitti, varmaan eliitti pelaa, ja sit mun pitää vaan kaupata se. Eli Upshall tai Ranger. Puolustava pakki tai tarkkalauka. Kummalla olisi enemmän tai ottajia? Mielenkiintoista. Tää menis. Mä luulen, että Upshallilla on enemmän vaihtoarvoa, koska se on tässä listassa ylempänä, niin otetaan toi Upshalli vaan. Upshalli vaan tosta noin. Sitten me voitais käydä haistelee. Täällä olisi, Upshall olisi 80 overall. Siis täältähän pääsisi joku ruuki suoraan kokoonpanoon. Mitä jos mä yritän vaihtaa se tähän Rämmeriin? Rämmer kuulosti aika leijalta. Siis Eanhan yksi tästä johtohahmoista on Rämmer. Jengi tietää niinku pelitekijöistä. Katsotaan, mennään haistelemaan Chicagoa. Chicago on vähän meininkiä. Iso seteli. Lateja jälleen kerran. Tulin vähän myöhäs, niin saatko ottaa joukkueeseen mitään muita kuin eurooppalaisia pelaajia vai mitkä on säännöt? Kiitos Late 10. En saa ottaa muita kuin eurooppalaisia pelaajia joukkueeseen. Tai se sääntö on, että joukkueessa ei saa pelata muita kuin eurooppalaisia pelaajia. Totta kai niitä nyt väkisin tulee tässä, esimerkiksi just draftasin niin kuin ulkomaalaisen pelaajan, mutta ne ei saa sitten pelata, eli ne pitää kaupata. Sen takia oli äsken iso keskustelu esimerkiksi tuosta Jack Hughesista. Upsalilla on itse asiassa joukkueen isoin potentiaali saman tien. Että olisinko mä ottanut Hughesin tuolta kaupaksi. Ja näin. Eli Upsali, katsotaan mikä on Rämmerin vaihtoarvo. Rämmeri. No itse asiassa Rämmerillahan on melkein pienempi kuin tuolla Upsalilla. Katsotaan, menisikö suoraan läpi jopa? Siis voi mennä. Vaihto hylätty. Okei, no mä annan no toi nyt käy ihan päinsä. Mä annan teille vaikka, katsotaan, jos mä annan 5 tosta Rämmeristä. Upsal 5. Okei, ei. No mä voin antaa sen 4. Sitten mulla ei tarvitsisi liikaa miettiä tätä prospektia. Mä saisin suoraan Rämmerin, kato. Ykkösprospekti tähän franchiseen, puolalainen. Milloin ollaan nähty puolalaista top 3 varausta? Tämä on 4. kierros. Sekin on hylätty. Okei, mä annan 4 ja sitten mä annan 7. Mä ihan liikaa halua antaa, mutta ollaan niinku muutama vaihto hylätty edelleen. Me voitais kyllä pitää Upsali trade chippi, mutta kun se on 80 overall, se pitäisi heti vaihtaa käytännössä johonkin. Ja mä en oikein muuta sit keksi kuin oikeesti. Noniin, okei, noniin. Mä annoin 3 ja 7, niin mä sain ton Rämmerin tuolta kuleeksi. Noniin, eli mulla on eurooppalainen prospekti. Mä annoin 3 ja 7 ton Upsalin lisäksi. Niin. Mulle se nyt olisi ollut ihan sama, olisiko mulla puolustava pakki tai se Rämmer, mut se oli mulle helppo vaihtaa tolleen. Kakkoskierroksella mulla on kans, tää on melkein ykköskierroksen varaus, ihan kakkoskierroksen alkuun. Mä mieluummin kyllä, varsinkin draftissa, ettei mun mitään prospekteja tarvii niinku vaihella silleen puoliväkisin alkuun, niin ehdottomasti mä... Aina kun mä olen chattiin, mä näen nimen Janne Pesonen. Kattokaa, luokaa se buumi tänne kiekkokaupunkiin. Haakana tai Alanen. Siinä olisi 2 suomalaista. Niin mä ehdottomasti näistä kyllä keskityn näihin eurooppalaisiin. Tai sillä jos sais suoraan eurooppalaisia pelaajia draftista. Varmoja eliittipelaajia ei oo, ellei sit oo tosiaan noita varmoja eliittejä. Haakana olisi toiseksi paras tossa listalla. Katsotaan maalivahit, oisko
Maalivahti ei oikein oo. No, otetaan sit Haakan. Katsotaan mikä kokonaisuus se on. Top 6. Ai. Kakkoskierroksen alussa top 6 pieni potentiaali pelaaja. Aivan totaali. Ohi varaus kakkoskierroksella. Terve. Sitten mennään neloskierrokselle. Me vaihdettiin se meidän kolmannen VG. Ei voi estää! Ootko oikeasti nuin pihalla vai esitätkö paskaa? Mitä te nyt jauhatte? Kiitos vaan Veikko 2 eurosta. Siis mikä juttu? Trust the process. Mitä tässä on nyt tapahtunut, mikä on niinku paskaa? Sitten, maalivahti. Yleensä maalivahit, niin nää voi itse asiassa olla näillä pienemmilläkin rundeilla. Jopa eliittiä, niin mä haluaisin ehkä ottaa tän venäläisen kassarin. Nikolishin, katsotaan. Täyte aloittaja, no joo, ei se ollut. Nyt menee kyllä drafti niinku aivan hutiin. Sitten, vitoskierrokselle. Täällä on Osmanis, se on aito prospekti. Sitten katsotaan ihan rankin mukaan, ketä olisi täällä menossa. Täällä olisi näitä kanukkeja, mutta edelleen kyllä mä haluan draftis varaa suoraan niitä suomalaisia. Semjonov olisi menossa korkealla, tai olisi niinku yksi parhaista saatavilla. 191 senttinen sentteri. Mä itse asiassa tykkään tosta. Mä katson noi veskarit vielä. AHL aloittava. Ei tää nyt oikein, joo. Ei oo edes pienellä mahdollisuudella eliittipelaajia siellä. Katsotaan vielä toi. No tää olisi top 9 hyökkääjä. Se olisi kyllä ihan ok näillä rundeilla. No Topias Hynninen joo, mutta kun silloin tossa, että se voi olla top 6 alin hyökkääjä, mä en sitä halua, niin mä otan tän Semjonovin, katsotaan mikä ei tää, mä en tiedä. No niin, no se oli top 6 hyökkääjä. AHL top 6 hyökkääjä. On kyllä nyt eka drafti mennyt ihan perseelle. Onneksi mä sain sen rämmerin tästä ekasta draftista, että se oli nyt niinku jotain. Sitten, tältä joukkoet otti paljon, mutta Eki Pesonen GM, niin olisi pitänyt tajuta, että tästä ei tule mitään. Mitä tässä on tapa? Jengi ei oo edes niinku askissa vielä. Siis tää on niinku pahinta hittiä, mitä mä oon saanut niinku G-muralla. Niin. Siis koko aika tulee, joka paikasta. Ketä mä nyt otan täältä kuleksimasta? Oho, sitten. No nyt mä luotan siihen veskariin taas. Otetaan vaikka Sörqvist. Katsotaan mihin tosta ei edes toi. AHL aloittava, siis tää on kyllä... Joo, ei oo muita varauksia. Siis mulla monta pikkiä sä voit putkeen kusta. Siis taas nyt kävi ihan sikahuono säkäkin. Simuloidaan koko varaustilaisuus. Siis meillä oli täällä... Niin no se Uppsala me vaihdettiin rämmeriin, mutta Haakanen, Nikolishin, Semjonov ja Sörqvist oli kaikki ihan sonta. Ei se mitään. Se voi olla, että tää eka drafti on vaan noin huono, että ei siellä olisikaan niinku ollut ketään, että. Mutta nyt päästään kokkaan. Nyt GM Tammepää laittaa kokkihatun päälle ja nyt mä näytän epäilijöille. Tää joukko, no tullaanko me päästä? Me tullaan pääsemään playoffeihin tällä kaudella. Jes, eli ensinnäkin meillä on palkkakattoa nyt 37 miljoonaa. Ja tää oli se iso juttu, mitä mä halusin. Mutta totta kai meidän pitää monelle pelaajalle solmi kans diili. Joten katsotaan nyt ihan alkuun, että kellä ei ole näitä soppareita. Se nyt on se iso. Eli katsotaan kokonaisuus. Niin Anderson tarvii sopparin, Björkstrand tarvii sopparin, Laine tarvii sopparin. Sitten täällä on Tolvanen tarvii soppari, Haula, Liljegren, joo. Itse asiassa me menee kyllä tosi paljon palkkakattoa vaan tämän tiimin solmimiseen. Mutta let's see what happens. Eli hyökkäjät eka, mietitään meidän top 6 ensi kaudelle. Svesnikov, Björkstandi, tulee olemaan siinä. Mä luulen, että Lehkonen, Laine. Sen me tarvittaisiin 2 sentteriä. Mä luulen, että Zetterlund on 3 äijä, Tolvanen on 3 äijä luostarina. Kannattaa muistaa tsekkaa aina drafteissa, onko jalokiviä ellet oo kattonut. Joo, hyvä pointti. Laate, kiitos paljon 5 eurosta. Joo, mä ne jalokivet kiinnitän aina huomioon silloin, kun ne tulee siihen. Jos mä varaan pelaajaa, niin siinä näkyy suoraan. Siinä näkyy suoraan, onko jalokiviä vai ei, mutta kyllä niitä pitäisi enemmän kyllä katsoa. Mutta meillä on muuten siis joku 3. kenttä oikeasti. Luostainen, Zetterlund, Tolvanen. Meillä on siis tosi syvä jengi tulee olemaan. 4. tulee olemaan joku Haula-armia. Sitten meillä on itse asiassa vähän liikaa pelaajiakin. Okei, mietitään, että 4. olisi Haula-armia ja vaikka Heineman. Sitten meillä on tää Kapanen täällä. Mä olisin kyllä jonkun, siis se no joo, mä olisin voinut ottaa sen Edmontonista sen Bouchardin vaihtoon. Sen mä olisin ehkä tehnyt nyt jälkikäteen, kun miettii. Mutta ei mitään.
Sitten, Rämmerille ehdottomasti diili, siis Rämmerikin pitää nostaa NHL-kokoonpano, se on vasen laita. Meillä on vähän niinku, meillä on jopa liikaa hyökkääjiä tietyllä tapaa, mutta tää on vaan palkkakatto. Mietitään ketä me halutaan. Eli kyllä mä luulen, että toi Pate pysyy ainakin, katsotaan paljon Pate pyytää, 5,4 milliä. Ja haluu seura, eurooppalainen seura. Pate, nyt herätetään Pate NHL-ura taas niinku lentoon. Mä annan Patelle on niin iso kiinnostus seuraa, että mä annan ei voi estää! Onks Eki Peso se sätkynukke vai miksi näin Pelle GM? Tää ruudun määrä on ihan uskomaton. Kiitos Aldi 2 eurosta. Okei, Pate toho sitten, mietin just, että ykkösen sentteri on Carson tällä hetkellä Svestnikovi. Meillä on se Laine, Björkstrand. Kyllä mä haluan pitää ton Björkstrandin. Ehkä Tolvanen. Tai ei me ehkä tarvita Björkstrandia. Mietitään, meillä on Zetterlund ja Pate. Oikeinkätisin pelaajia. Sitten meillä on Tolvanen. Sitten meillä tulee kuitenkin täältä meillä on tää Heineman. Meillä tulee Rämmeri tuolta. Joo, meillä on liikaa tunkuu tänne, niin mä en välttämättä halua Björkstrandiin käyttää itse asiassa palkkahittiä, mitä se veisi. En kyllä välttämättä halua, vaikka se onkin eurooppalainen, mutta mä mietin vaan, miten tää kokoonpano meille. Meillä on niin paljon hyviä laitureita. Mä mieluummin haluan Tolvasen vähän nuorempana ajana kuin Björkstrandin. Niin mä annan Björkstrandin kävellä. Mä luulen, että nyt on semmonen fiilis. Ellei ole muittenkaan sit vaikea solmi diili. Tolvanen haluu vielä 3 vuotia. Ei pyydä paljon. Ei pyydä paljon, Eeli. Otas tosta vaikka. Mä voin antaa sen, joo. Mä annan sieltä ton 2,5, se ansaitsee kyllä toi on aika pieni summa loppujen lopuksi. Sitten Erik Haula, otetaan tosta noin 4 keskelle. Näin. 2 milliä 4 sentteristä, mutta 1 vuosi, niin ei nyt oo paha. Mä otan vähän alakanttia. Jos pelaajan kiinnostus joukkueeseen on noin iso, se hyväksyy vähän pienemmänkin. Sitten, siis mitä? Hifkikin voittaa sitä jengiä, siis mun rupee riittää. Kuka täällä oikein pelleilee? Kevin Stenlund tai Sundqvist. Okei, nyt mulla on 2 tosi samantyyppistä pelaajaa, ja jompikumpi näistä jää, toinen lähtee. Ja itse asiassa mä mietin, että tarviiks mä edes kumpaa. Katsotaan meidän sentterit. Carson, Haula. Niin, no se Luostarinen tulee pelaa keskellä. Eli meillä on Carson, Luostarinen, Haula. 1-4 sentteri. Se voisi melkein olla tää Lundström. Tää on vähän nuorempi kaveri. Ei me itse asiassa tarvita Stenlundia eikä Sundqvistia. Mä oon aika varma. Mä en halua sainaa mä en halua käyttää palkkakattoa pelaajia, mitä me ei tarvita sit loppujen lopuksi. Koska meillä on tosi paljon, meillä tuli tämmösiä samantyyppisiä pelaajia draftista loppujen lopuksi mukaan. Kapanen kanssa sama juttu, ei käytetä. Kapanen periaatteessa, haluatko sä olla Kapanen AHL? 4-ketju hyökkää rooli. Hyväksyy se 2 suunnan diili, katsotaan. Kapanen 2-suuntainen. Ei, voisi ehkä hyväksi, katsotaan. Sopimustyyppi 2. No ei, se menee ihan nolliin se kiinnostus. Joo, Kapanen haluaa pelaa AHL. Sit meillä ei oo sulle. No Kapanen voi itse asiassa olla, puhu jo playoffejen. No joo, ei me kyllä tarvita Kapasta. Heitetään Kapanen veke. Kapanen veke, sit me heitetään toi Stenlundi, tai heitetään eikä toi Sundqvist, mutta Stenlund on parempi. Heitetään toi Sundqvist veke, sit meillä on hyökkääjät aika lailla itse asiassa katsottu läpi. Jes, mennään puolustajiin sitten seuraavaksi. Eli pakistossa meillä on Anderson, joo ehdottomasti Anderson. Halutaan Brodinninkaan pitää tossa ykkösparissa. Eli 5,7 millin cap hittiä me otetaan täältä 4. Mitä se hyväksyy? Mä luulen, että tää mittari, se pitää olla tossa 8/10, kun jengin kiinnostus on täydessä. 4,9 milliä 4 vuotta. Siirron estävä lauseke. Mä oon kyllä valmis antaa Andersonille siirron estävän lausekkeen, koska se on 28. Eihän se nyt tosta huonone. Ja siis oikeasti, meillä on kuitenkin loppujen lopuksi, ei me samanlaisia pakkeja tulla löytää tohon rooliin. Niin kyllä mä säästäisin vähän palkas, että mä annan sille no move clausen, ja toi on ihan hyvä. Eli Brodin Anderson ykköspari, Ekman Larsson Ristolainen kakkospari ja kolmospari. Meillä on hyvä pakisto. Jokiharju. Mä sanoin, että mä oon innossani tästä Liljekreenistä, mutta me ei loppujen lopuksi tarvita edes Liljekreeniä. Eli mä luulen, että sit 4. paris olisi Jokiharju, ja olisiko se Vaakanainen sitten. Meillä on sitä Lundqvisti kanssa. Meillä on Neme kanssa. Sitten meillä on paljon pelaa. Mä sainaan Nemekin.
Nemekki haluu iso, mutta Nemek on top 4 pakki suuri potentiaali. Meidän pitää antaa Nemekille rooli, että se kehittyy. Eli me treidataan toi Jokiharjukin tosta sit loppujen lopuksi VG. Mä otan tosta Nemekin suht iso diili, itse asiassa 3 milliä maksaa, mutta jos se kehittyy niin kuin mä ajattelen, niin se on hyvä. Sitten mä otan Liljekreenin. No niin, se on jo 2... Vitsi, mä kyllä olen tykännyt tästä Liljekreenistä tosi paljon, mutta mä en nyt jotenkin ehkä löydä sitä roolia sillä. Jos mä en olisi ottanut Ristolaista, niin sittenhän tää olisi ollut parempi. Kakkospari mä olisin saanut itse asiassa Ekmolarsen ja Ristolaisen. Nyt mä vähän harmittaa, että mä otin tämän Ristolaisen, mutta Ristola on kuitenkin... on toi cap hitti vielä vuoden, niin se nyt pysyy tossa. No joo, pidetään se Risto. Mä en nyt ihan tykkää tästä, mutta vapautetaan Liljekreen. Ja sitten Lundqvist sama juttu, top 4 pakki, ei ole roolia tässä jengissä. Vapautetaan se. Tai no, kiinnitetään RFA. Ei anta ilmaiseksi kävellä nyt kenenkään kuitenkaan, jos on mahdollista. Sitten Haakana. Niin, no sillä ei tarvi diiliä. Joo, pakisto on kyllä tosi set. Veskareit me tarvittais. Eli Free Agency ykkösjuttu on kyllä kattoo Veskari. No Gorgiev ei oo mitään asiaa. Silovsi. Joku näistä äijistä menee AHL, se on ihan selvä. Mä otan Silovsille, se varmaan hyväksyy tuon RFA suoraan, ei pari. Joo. Mä laitan RFA-tarjouksen, sillä ei tarvii varmaan sitten enempää ihmetellä sitä. Ja sit simuloidaan päivällä eteenpäin ja katsotaan mitä tapahtuu. Anderson hyväksyy. Come on. Hyvä Anderson. Sitten Pate hyväksyy, Haula hyväksyy. Jengi haluu sitoutua tähän. Nemek hyväksyy, Tolvanen hyväksyy. Loista. Ja meille jäisi 22 miljoonaa palkkakattoon. Ja tää olisi tosi hyvä. Mä mietin, että periaatteessa mä voisin jotain Björkstrandia sainaa sitä varten, että mä treidaisin. Sitä aina jengi sanoo mulle, että miksi sä nyt jengin kävellä, että miksi sä et sainaa ja treidaa. Mut mä kanssa tosi paljon tykkään, että mulla on palkkakatos tilaa, koska mitä jos siellä on joku iso free agent? Stenlundi. Ei täällä oo kyllä mitään semmosia... No Carsonilla mä annan ton RFA, se voi pyöriä niinku varamiehenä kautta sit AHL:ssä. Näin. Okei, no joo, mä annan ton Björkstrandin kävellä. Mä tykkään, että mulla on 23 milliä free agency, niin mä pidän sen tosta noin. Sit otetaan... Onhan tää sytyttävä brändi, miksei sytyttäis. Jep, just näin. Sit otetaan Stenlundi tosta noin. Kato jälkilähetyksellä, mut Bouchard ja Hamilton olisit vaihtanut Rossi Faber Wallstead. Niin, no siis, niin. Siis, 1 kuukausi. Sitä mä mietin, että mä olisin kyllä voinut lähteä kikkailemaan ne jenkkipelaajia. Ehkä mä vedin ton draftin jotenkin tosi rehdisti nyt, että mä oikeasti pysyisin näissä eurooppalaisissa pelaajissa. Kassu, kiitos paljon jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos. Et sä tarvii 22 miljoonaa free agentteja. No mut miksei? Miksei toisaalta? Mulla on mahdollisuus, jos siellä on joku iso kiho, niin käydä hakemassa sieltä. Mä otan Stenlundin tohon noin. Ja eiköhän meillä on free agentti sitten... Ei tässä loppujen lopuksi ihan liikaa ollut tässä meidän omissa diileissä. Eli mä otan tästä vielä organisaatiossa. Ja ei täällä ole ketään. Noniin. On tässä enemmän fiilistä. Just näin. Sitten sopimuskauden loppuun. Mennään kattoo ketä on free agencies. Ja nimenomaan niitä eurooppalaisia pelaajia. Oisko siellä ketään iso kiho niin sanotusti oottamassa? Näin. Kiinnitetään vapaita pelaajia. Voitko näyttää pelipaidat? Joo, mä näytän kauden eka peli, niin katsotaan koko brändin läpi. Sitten täällä on tää tukki. Täällä ei kyllä yhtään ketään. Niin. No tää on se ongelma, kun on näin paljon palkkakattoa ja sitten täällä ei oo ketään free agencyissa, että ketä sä sit sainaat. Mut kun meidän joukkue on loppujen lopuksi suht pisteessä, että se voi niinku tollasenaan mennä pelaamaan. Mut mä olisin ehkä toivonut, että jos täällä olisi ollut joku, tiedätkö, Ansei Kopitari-tyyppinen, joka mä tiedän, että se olisi voinut olla, niin sit mä olisin voinut saada sen. Katsotaan maalivahteja, niinku ei täällä ole näitä vitun veskareita. Skinner, Wedgwood, Comrie. Löydetäänkö me täältä meidän ykkönen? Ei me kyllä löydetä, me ei mitään Skinneriä oteta. Okei, sitten me mietitään nyt me mietitään free agencyä näin, että me otetaan täältä suurin mahdollinen vaihtoarvo. Eli se olisi todennäköisesti se tukki. Eli me voidaan lähteä tähän Alex Tuck sweepstakeen ja sit vaihtaa tää. Sitten vaihtaa tämä veke. IRL:ssähän on se sääntö, että free agentteja ei saa, kun sä sainat free agentin, sitä ei saisi vaihtaa ennen joulukuun 1. Eli siinä on myös toinen juttu, että saadaanko me... Kannattaisiko meidän edes tehdä niin. Mä saisin täältä myös sainattua nämä Björkstrandit ja Kusmenkot, jos mä haluaisin. Mä ehkä tekisin niin. Mietitään kellon... Mä luulen, että Kusmenkolla saattaisi olla isoin vaihtoarvo näistä pelaajista.
Niin jos mä ottaisin Kusmenkon ja sitten yrittäisin vähän niinku diilaa sitä. Pidä se sääntö. Niin, mä mietin, että just, että sekin, joo, pidetään se, että no meillä on tässä pari sääntöä. Mun mielestä se on hyvä, niin kuin IRL:ssä on se, että joulukuun 1. päivään asti sait saa vaihtaa pelaajaa. Koska sit se menisi siihen, että joka free agenteista mä poimisin ne parhaat ja menisin vaihtamaan ne. Ja se olisi vähän BS. Ja jos mä teen niin sit mun pitää venää sen joulukuun 1. Joo, tehdään niin. Eli otetaan toi, mä otan tän Kusmenkon täältä. Kuleksimasta. Se voisi kuitenkin olla jonkunlainen, kun me ei tarvita sitä. Me ei toisaalta tarvita sitä. No joo, nyt on kyllä tiukka tilanne jotenkin itsellä. Katsotaan, onko täällä mitään prospekteja tai jotain, jolla on paljon vaihtoarvoa. Dokki, ei täällä kyllä ole. Ville Koivunen. Onko? Se on RFA. Joo, ei sytytä. Kyllä mä niinku sanoisin nyt, että me mennään aika sillä nipulla, mikä me varattiin tuohon NHL-kauteen. Ei se Kusmenkko tai Björkstrand niin ei oikeasti paranna tota jengiä. Ja kun mä haluan sille rämmerille antaa peliaikaa, niin ne vaan söis siltä. Jes. Mutta me tarvittais siihen AHL:ään pelaajia kyllä myös. Eli otetaan täältä. Kukas? Joo, no veskaritilanne on huono. Mä sanoisin, että Kaapo Kähkönen tulee AHL starteriksi. Olisiko siinä idea? Se pyytää kyllä aika paljon. Olisiko Malcolm Subban? Campbell. Joo, otetaan tästä vaikka joku nyt, ei käytetä farmiveskarin liikaa aikaa. Rooli farmi 1, vaikka Malcolm Subban, legenda, PK-veli. Mä sytyin aina Malcolm Subbanille, harmi ettei NHL:ssä lähtenyt. Sekin oli aika korkea varaus nimittäin. Malcolm tulee tohon noin. Ja joo, ei tuolla oikein ole mitään. Katsotaan muuten meidän coachit. Me voitais melkein meidän coacheja palkkahenkilökuntaa. Tuolla ei joku B-coacheja saatavilla, okei. Ja sit me ei olisi katsottu meidän omia valmentajia, ketä täällä on. Hetkinen, nyt mä oon taas väärässä paikassa. Hetki pieni. Valmentajahenkilökunta, täällähän ne on. Eli mulla on B-coach. Ja sitä ei saa paremmaksi tällä hetkellä. Täällä on valmiiksi palkattu mulle kykyjen etsijät ja noi valmentajat. Niin näitä ei tarvitse tällä hetkellä. Ekan kauteen mentäessä ainakaan miettiä. Joo, simuloidaan seuraavaan kauteen. Mä jotenkin luulin, että tässä olisi paljon enemmän tehtävää tässä Free Agentsissa, mitä loppujen lopuksi oli, Mut kyllä tämänkin takia niin se oli suht tärkeä varaa semmonen joukkue, joka oli käytettävissä. Tai niinku käytettävissä. Ehkä mä nyt pari juttua pilasin. Tai tein huonosti tossa. Joka olisi ollut se Hamiltonin ottaminen tai Bouchardin ottaminen ja sit vaihtaa ne. Mä en puhu siitä Hughesista, koska se nyt oli ihan vitsi. Mut joo, mennään eteenpäin. Meillä on 22 miljoonaa palkkakattoa kauteen lähettäessä. Mä tiedän mikä se minimi on. Me ollaan just siinä minimin rajamailla. Pitää vaan katsoa, että me ollaan palkkakaton minimin yli kauteen lähdettäessä. Se raja tulee just olemaan joku 20 milliä, mutta me voidaan tehdä jotain tradeja sitten potentiaalisesti sen ylittämiseen. Tarvitseeko coachien olla eurooppalaisia? Ei oteta sitä. Ei oteta sitä. Eihän me sitä pystytä oikein valvomaan millään tavalla, ja tuolla oli valmiiksi äijää, jotka ei ole Euroopasta, niin ne kaikki coachit pitäisi uusia. Ei tehdä sitä. Saa olla ulkomaalainen coach. Onhan Doug Sheddenkin valmentaa Suomen maajoukkueita. Ja näin. Mut joo, mä haluan kyllä katsoa, että se meidän AHL-nippukin, että sielläkin on niinku suomalaisia. Mut mennään tuon kauden alkuun, sit katsotaan meidän NHL-joukkue ja AHL-joukkue ja lähdetään siitä rakentaa ketä me tarvitaan. Mä tiedän, että sen AHL-joukkueen voi free agentista rakentaa ihan täysin eurooppalaiset pelaajat. Siellä voi just olla näitä puljuja, mitä ikin saatavilla sinne AHL. Paljon meidän draftipikkejä halutaan ensi vuodelle. Tietääks jengi, että me ei pärjätä? Mä kuule sanon, että no eihän tää nyt mikään tykkinippu ole, mut kyllä niin kun meidän puolustus on hyvä, meillä on tasapaksu jengi, ei se playoff-paikka oo mahoton. Riippuu tosi paljon meidän maalivahtipelistä. Ja että miten se pelaa. Noniin. Käydään katto. Nyt. Kauden alun Europe Big Boys. Aika nätti tää ruutu tässä. Tämmönen sininen purppura. Tää on kyllä huikea brändi. Kohta näette pelipaidat kanssa. Europe Big Boys. Ja tältä se näyttää ykköskauden joukkueen paperilla. Päävalmentaja auta vaan yhtään missään. Tää on mun oma visio nyt. Eli.
ykköskenttä olisi Svesnikov, Carson. Ei se kyllä näin. No mitäs Zetterlund ykköseen? Ei sekään lähde kyllä noin. Se kolmosen sentteri puuttuu. No joo, nyt jälkikäteen mietittynä, niin... No joo, no kyllä mä haluan Rämmerille antaa top 9 roolin. Eli otetaan Rämmeri tohon, mä laitan Luostarisen tähän. Ei oo mitään isoja boosteja kentissä. Carson, Svesnikov, Laine. Ottaisinko mä Tolvanen, Haula? Kyllä mä Luostarisen haluan mieluummin laittaa kakkoseen, vaikka siitä ei tuukkaan tota plussaa. Zetterlund vai Lehkonen kakkoseen? Molemmilla taitaa olla kakkoskentän rooli, niin onkin. Tolvanen. No Tolvasella on kolmaskentän rooli. Et miten jos mä laitan kakkoseen Luostarinen, Lehkonen, Zetterlund? Mutta tässä on liikaa tämmösiä... Joo, tässä on liikaa tämmösiä, tieksää... Työmyyrä. Ei voi 3 työmyyrää laittaa samaan kenttään. Mä voisin melkein Haulan laittaa tohon. Ja tää tarvis kyllä melkein sniperia. Mutta en mä halua Arsiikaan nyt ihan laittaa siihen kolmoseen. Rämmerille, me voitais melkein, jos me halutaan, että Rämmer kehittyy, eliittipelaaja kuitenkin 18 ja jo nyt 80. Me voitais Rämmerikin nostaa ylöspäin. Tohon, mut jos me halutaan lisää jää-aikaa. Mutta mä luulen enemmän, että mä haluan katsoa, mitä tää jengi lähtee suorittaa. Mä annan Rämmerille kolmoskentän plus YV. Mä luulen, että sillä lähdetään niinku liikenteeseen. Mä nyt jätän Zetterlundin tonne kolmoskenttään. Se nyt... Ja mä laitan Tolvasen, Lehkosen ja Luostarisen. Me tehdään Suomi-kenttä tosta noin. Ja Tolvanen on tuolla one-timer puolella. Patelainen ykköskentässä. Oh my god. Neloskenttä Lundström, Heineman, vähän ruotsalaisia. Ja Joel Armia. Hyvän näköistä. Näin. Sitten. Pakisto. Brodin Anderson. Mun hypettävä ykköspari ei pääse edes plus kemioille kimpassa. Tai 0 kemioille. Okei. No ruotsalainen. Okei. Ristolainen Brodin on plus 2. Toi on aika hyvä. Mä oon tässä franchisessa, mä tuun päättää sen, että mä en niin paljon katso näitä pluskemioita kuin viime franchiseissa, koska mun mielestä se on edelleen suht yliarvostettua ne kemiat. Ehkä olen väärässä tässä, mutta se on nyt ollut oma, miten mä oon itse huomannut tän. Kyllä Nemekille pitää ehdottomasti saada pelipaikka. Mä luulen, että Jokiharju joutuu kyllä kävelemään tästä joukkueesta. Tai sit me etsitään Nemekille joku trade, joka sekään ei ole huono, koska Nemekillä on itse asiassa vaihtoarvoa, niin mä saattaisin jopa treidaa ton Nemekin. Eli Nemek trade-listalle sitten, onko Ville Husso ja Söderblom parilla mennäänkö kauteen? Mä ehkä mieluummin, mulla on se Silovsi siellä, mä jopa mieluummin tykkäsin Söderblom Silovsista. Se olisi 2 vähän nuorempaa äijää. On sytyttävä tiimi, kamo. Noniin, eli katsotaan, etitään trade tolle Nemekille ja ketä tarjoaisi siitä mitäkin. Eli Nemek, kato. Vaihtoarvo kuitenkin Nemekillä suht suuri. Me voitais jonkun verran parantaa varsinkin tuota hyökkäystä. Ykkössentteri me tarvittais. Et jos olisi joku eurooppalainen ykkössentteri esimerkiksi tarjolla, niin sehän olisi ihan loistava. Kevin Lankinen. Okei, no tääkin on mielenkiintoinen, koska mehän tarvitaan se veskari. Kevin Lankinen, 84 overall, 30V. Siinä olisi meillä ykköskassari tällä hetkellä. Mutta on vähän, että mitä me halutaan tehdä. Meillä on meidän kaikki trade pickit viime vuonna, ensi vuodelle. Ja ensi vuosi on se Gavin McKennan varaus. Että halutaanko me siihen Gavin McKenna sweepstakeen lähteä messiin ja yrittää hävitä. Mä luulen, että tää jengi kato voi muutenkin hävitä. Että tarviiks meidän niin paljon edes lähteä siihen. Nemeksu ainoa nuori kaveri. Niin, mutta sit jos mä vaihdan Nemekkiä, niin mun pitäisi vaihtaa joku noista pakeista siitä sen edestä pois. Eli se olisi Ristolainen. Nemek on 2 vuodessa 88-90 kokonaisuus. No katsotaan, mulla jäi kesken vielä ne tradeit, mitä Nemekistä tarjottiin. Eli Nemek. Täällä on Wood, Oliver, Coyle, Kopp, Björkstandi, no siellä olisi se Björkstandi. Sukkarello, Foligno, Hartman, Novak, Rakkelrust, Volli. Lankinen, Kauvosaari ja Kolmonen. Toi on kyllä ihan mielenkiintoinen trade. Käydään katsoa toi. Mä tykkään miltä toi itse asiassa vähän näyttää, koska toi Kauvosaarihan on top 6 potentiaalinen prospekti. Mut minkä ikäinen se on? Ja sitten mä saisin Vancouverin 3. Okei, eli Nemek, Lankinen, siinä olisi meidän ykkönen. Sille... Niin, Kauvosaari, siis tällä hetkellä 51 kokonaisuus, mutta 18-vuotias ja top 6 potentiaali, että se nousisi niinku pitkään. Se on just, tää taisi olla, onks tää joku EA-generoima? Ei oo Kimmo Kauvosaari itselle tuttu kaveri. Maalitykki vielä. Saatais Lankinen.
kun tällä Nemekillä on vaihtoarvoa, mutta se ongelma on se, että me voitais kyllä peluttaa tätä ristolaisen edellä ja lähteä kehittämään tätä Nemekkiä, jos me halutaan. Top 4 pakki suuri. Jos Nemek ei lähde, niin sit lähtisi ristolainen. Mä tykkään tästä, mitä Vancouver tarjoaa. Mä yritän saada tämän saman homman toimimaan. Ja jos mä saisin ton ristolaisen ton Nemekin tilalta tosta pois, niin toihan voisi olla aika kiva. Mä otan ristolaisen tänne, mä otan ton 3 veke, ja sit mä annan ite jonkun 7. Niin tähän käytännössä ajaa saman asian. Mä saan Veskaria Kauvasaaren, mutta mä vaan annan niinku huonomman pelaajan. Meneekö läpi? Vaihto hylätty, okei. Mut tähän 6. Joo, Risto, kyllä mä haluan sen Nemekin pitää, koska toi on ihan totta, mitä te sanoitte, että se on niin potentiaalinen kaveri, että se voi kyllä nousta. Kun Risto ei ole tämän joukkueen tulevaisuus missään nimessä. 5, 4, no mä voin antaa 4, tuskin 4 ja 3 kierros, se on niin 50-50, että Risto, heitetään vielä 3 tohon. Kaikki on vihreänä, niin pitäisi olla ihan ok. Noniin, vaihto hyväksytty. Ristolainen ja 3, top 6 potentiaali prospektiin sekä Lankisen. Toi on itse asiassa aika hyvä. Rahantuloa ei voi estää! Onko tietoa, mihin overalliin noi eliitti, top 6 ja top 9 pelaajat voi päästä? Latebo, iso kiitos 5 eurosta. No, niillä on niin kuin, se ei ole 100 pinnaa, mutta niillä on semmoiset tietyt alueet. Miten se nyt menisi? No, eliittipelaajat on niinku plus miinus 90 niinku parhaimmillaan. Top 6 on semmoseen 85-88, mutta sitten ne voi joskus nousta jonkin 91. Se on vähän, se riippuu ihan miten ne pelaa. Tai sitten jos ne ei saa roolia tai pelaa hyvin, niin ne ei nouse niin hyvin. Top 9 on semmoista 83, 84, 82, TMS ja niin poispäin. Eli aika lailla esimerkiksi Lehkonen 85 kakkoskentän rooli. Se menee aika lailla just ton overallin, tai näkee niin kuin näistä overalleista. Mulla ei ole yhtään ykköskentän pelaajaa tässä rosterissa tällä hetkellä. No on tuolla itse asiassa Svesnikov. Mutta eliittipelaajat sitten nousee lähtökohtaisesti aina 88 plussaan, ellei sä pilaa niiden kehitystä jollain tapaa. Mutta nyt saatiin Nemekille tontti tänne. Mä tykkään tästä. Olisiko Nemek ykköspari? No Nemek saa Brodininkin plus 2, eli toi on hyvä. Ei edes haitanut tota menoa. Ja mulle Nemek voi kehittyä suht paljon. Sitten se ykköskentäsentteri. Mä olisin melkein valmis lähteä siihen kauden alkuun. Toi Risto-treidi kyllä sai meillä palkkakatostakin vähän pois. Mut itse asiassa sieltä tuli takas se Lankinen, niin ei silleen. Mä mietin vaan sitä, että mä en oo sen palkkakatto minimin alle tällä hetkellä. Kato sopimuksia jo etukäteen. Totta puhut. Eli täällä on Koile. Ei Stiili Robertsoni. Robertson olisi hyvä, mutta se ei ole eurooppalainen Björkstandi. En mä tarvii sitä Björkstandia. Mulla on rämmeriä ja siinä on syy, miksi mä en sainannut Björkstandia. Hei! Ansei Kopitar olisi Losissa saatavilla. 38-vuotias, 1 vuosi 6,6 milliä. Siinähän olisi muuten joukkueen kapteeni johtaa tätä orkesteria. Täällä olisi Sukkarello, okei. Hei Kopitar, siinä olisi se ykkössentteri, mitä mä haen. Ainakin nyt 9 vuodeksi. Tosi hyvä, hei. Just näin, täällä on... Mä katon vielä loput. Rakkelkin olisi hyvä, mutta Rakkelkin menee tosi samaan kategoriaan, mitä mulla on noin muut laiturit. Eiks Rossi oo kanukki? Onks mä ihan pihan? Myers, Connelly, Washingtoni, joo. Kyllä mä käyn ton Ansei Kopitari hakees Losis. Losis on selkeästi joku rebuildi päällä. Ne ei usko, että jengillä voi enää voittaa. Ja täällä on Ansei Kopitar saatavilla. Rossi on Sveitsi, siis oikeesti. Onks mä noin pihalla? Miksi mä luulen, että se on kanukki? Hei herranjestas, mä käyn kattoon. Oliks Rossi muka tuolla? Se oli mun franchise-jengissäkin viime vuonna monta vuotta, ja mä en tiedä missä maasta se on kotoisin. Marko Rossi, top 6 hyökkääjä, 23-vuotias. Niin, no se oli hyvä, mutta sitä Minnesota ei halua luopua siitä, mutta kieltämättä. Sopii hyökkäysketju 1, 2, se on Itävallasta, okei. Pelirakentaja, joo. No mielenkiintoinen ehkä niinku tulevaisuudessa sit kattoo. Ja Eriksson Ek, hemmetti. Siis Eriksson Ekhän on... Se on yhden kokonaisuuden huonompi kuin Kopitar on tässä vaiheessa uraa. Ja se on paljon nuorempi. Ja siitäkin haluaa Minnosta luopua. Mutta Eriksson Ek ei ole ehkä semmonen samanlainen hyökkäyspään dynamo, mitä toi Kopitar on. Eli niin kun Eriksson Ek ei ihan samalla tehoa. Se olisi enemmän semmonen puolustavampi kaveri. Katsotaan toi Losi. Siis periaatteessa noita vois molempiakin katsoa, jos sais. Kopitar on tosi pieni vaihtoarvo, koska se on niin vanha. Mutta kun Kopitar johtaisi esimerkillä, se tekisi niitä pisteitä. Se tekisi niitä pisteitä. Me tarvitaan pisteen tekijöitä tähän joukkueeseen.
Mä en usko, että kummassakaan. Ehkä Eriksson Ekis on se, että sit tulevaisuudessa, kun me halutaan pärjätä, niin Eriksson Ek olisi ihan täydellinen joku kakkoskentäsentteri siinä ykköskentäsentterin takana. Ja 5 milliä cap-hitti pidemmäksi aikaa. Mä luulen, että Eriksson Ek voisi olla hyvä kyllä ihan tämän joukkojen tulevaisuudenkin kannalta. Katsotaan se. Se kyllä huono, Kopitar olisi tälle kaudelle parempi, mutta ollaan nyt rehellisiä. Kuinka pitkälle tämä joukkue nyt on muutenkaan menemässä tällä ekalla kaudella. Niin mä luulen, että se on parempi keskittyä siihen jengin tulevaisuuteen. Meillä olisi sitten ykkössentterit Ek ja Carson. Ihan Ruotsin maajoukkue. Team Europe, baby, big boys. Lambert pelaa AHL, joo. Luostarinen oli siinä 3. Kuka meillä oli 2? Ei kun Luostarinen oli 2. Haula 4. Kuka meillä oli 4? Joo, tää putoo nyt rosterista tämä Lundströmi. Eli mä heitän Lundströmin pois, 25-vuotias. 80 verran, sillä nyt ei ole mitään vaihtoarvoa muutenkaan, eli tolle ei päästä vielä mihinkään. Rämmeri mä en ole ikinä antamassa pois vielä tässä vaiheessa. Meillä olisi, mä voisin periaatteessa antaa Ekman Larssonin, mutta sitten meidän puolustus tässä muuttuu tosi paljon ja mun pitää johonkin käyttää tuota cap spacea. Eli en tykkää siitä. Ne haluais Urhon Vaakanaisen. Mä voisin kyllä Urhon antaa sinne. Mä voisin melkein antaa molemmat Urho ja Lundqvistin. Vähän tämmösiä jämätyyppejä nyt lähes. Kyllä meidän pitää jotain isoa antaa tosta Eriksson Ekistä. Ja mä luulen, että se tulee olemaan niinku vaihtoarvojen puolella sitten. 1,5 tuntia mennyt ja peliäkään ei pelattu. Joo, mä sanoin, että eka jakso tulee olemaan pikkasen varmasti pidempi, kun tässä oli toi Fantasia Draftin messissä. Tämän vuoden ykköstä mä en anna, silloin on ihan jäätävä vaihtoarvo, ja tää voi olla Gavin McKenna, tai kuka tahansa niistä ensi vuoden isosta prospekteista, mutta kakkoskierroksen varaus, niin mä olisin ok antamaan. Eli itse asiassa Lundström, Vaakanainen, 2, Eriksson Ekki, niin vaihtoarvo on suht tasan. Menisikö jopa läpi? Vaihto hylätty. Okei, mutta mä luulen, että me ei olla kauhean kaukana. Mä heitän vaikka ensi vuodelta jonkun 6 tähän näin. Eli heitetään 6. Tässä oli laajennusdraft tässä näin. Heitetään 6 tähän, ei sekään mene läpi. Kyllä mä luulen, että me ollaan aika lähellä. Se mikä tässä on se, varmasti Minnestan puolesta, että me ei anneta yhtään yhtä isoa prospektia, tai niin kuin yksikään meidän assetti ei ole kauhean iso value. Eli kaikki, nämä tulee vähän niin kuin yhteenrakennetusta valuesta mun arvo. Mä tiedän, että se peli ei tykkää tästä. 4, 2, Vaakanainen, Lundström. No se on hyväksytty. Okei. Eli mä annoin tommosia pieniä palasia, pari vähän nuorempaa pelaajaa, mutta ei mitään hulluja kokoonpanoja. 2. kierros ja 4. kierroksen varaus. Ensi vuodelta niin Joel Eriksson Ekki ja me saadaan saman tien toi ykkösen sentteri. Eli toi on nyt tosi hyvä ja auttaa joukkue tälle vuodelle. Sitten. Eli Laines Vesnikov ja Eriksson Ek, sitten on Carson, Lehkonen ja nyt on, olisiko Carsonin kaa jopa. Kyllä mä luulen, että se Tolvanen on aika hyvä tohon, koska me tarvitaan se sniperi. Joukkojen pitää tehdä maaleja ja mä tykkään, että mulla on Laine ja Tolvanen 1 ja 2, niin sitten meillä on maalintekijöitä kyllä noihin kenttiin laittaa. Mutta toisaalta Zetterlundin kehityskin työmyyrä, niin no se on 26-vuotias jo, ehkä mun ei sitä tarvii ottaa. Eli 3 on Rämmer. Sitten mä laitan Luostarisen ja Zetterlundi. Toivotaan, että Rämmer kehittyy, tekee paljon tulosta. Mä heitän sen vielä YVlle. Sitten 4 Haula, Heineman ja Armia. Ja mä luulen, että tällä joukkueella voi kyllä aika hyvin mielin. Tai niin hyvin mielin kuin mahdollista, niin lähteä kauteen. Ykköskenttä näyttää jopa ihan okolta. Onko Vesnikovkin maalitykki? Se on voimahyökkäjä. Joo. Puolustus. Sitten mä laitan Prodiini ja Nemekki. Ja nyt voi chatti sanoa, kuinka monta peliä tää joukkue voittaa tällä kaudella. Ollaanko händillä vai taistellaanko playoff-paikasta? Sitähän ei kukaan tiedä. Mulla on nyt 2 oikeat pakkia tuohon 3. pariin. Mä ehkä ton fiksaan vielä. Sitten meidän pitää katsoa tosiaan se meidän AHL-joukkoja vielä. 30. Kaikki pelit. Huhhuh. Lehkonen. Kato mikä plus 5 YV coachi kehitellyt. Svesnikov, Lehkonen, Eriksson, Ekki. Tolvanen, Laine. Aika vaarallinen. Katsotaan. No 2 YV on ihan farssi. Mä heitetään 2 YVlle, niin ehdottomasti kyllä tää meidän prospekti, Rämmer. Rämmeri on pakko päästä YVlle, niin se kehittyy. Pelaa hyvin tohon noin. Sanotaanko näin, että sanokaa joo chatissa, jos on kukaan, joka uskoo pudotuspelipaikka. Onko ketään semmoista, joka uskoo pudotuspelipaikka? Mä heitän Zetterlundin YVlle sen takia, että jos... Kun se pelaa kuitenkin 3. vähän pienemmässä roolissa, niin jos se vähän kehittyisi tuollakin. Me tarvittais kyllä 2 YVllekin melkein sniperi. Mutta mä tykkään, että se 1 YV on 2 sniperia, se on kyllä hyvä.
Ehkä kakkosessa jonkun muun pitää ottaa se sniperin paikka. Paikka sitten, mä katselen, onko täällä. Ei täällä kyllä oikein ole ketään. Ehkä se joku luostarinen voi mennä pyöriä ja hyöriä tonne. Nyt tää on +4. Mä tein vaan huonomman tästä YVstä. Mites mä kokeilen? Mä laitan ykkösYVssä. Patelle pelataan vetotontit. Mä laitan rämmeri tähän ykkösYVseen ja tolvasen tohon kakkoseen. Sit Rämmer voi hakea Patenkaan vähän kemiaa ja pisteet tosta noin. Sekin olisi +5. Joo, mä teen niin. Rämmer pelaa tossa viivas. Sit mä heitän kakkos-YVC Rämmerin tilalle Mr. Sister. Eli tolvasen. Näin. Ja sit tolvaselle pelataan kakkos-YVC nimenomaan nämä vetopaikat. Näin. Rahantuloa ei voi estää! Ekissä ja Pesosessa on jotain samaa. Siis mä en jaksa tätä oikeesti. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Joo. Kiitos 2 eurosta vaan. Ihan oikeesti farsi. Tolvanen tohon noin. Ja mä voisin melkein laittaa Prodiin, niin se on varmaan niinku hyvä. No itse asiassa Nemekki kakkosyyvälle. Joo, Nemekki voi saada vähän pointseja tosta noin. Ja näin. Eki ja Pesonen on molemmat legendoja. Just näin. Mä en kyllä lähde Janne Pesosta suojelemaan. Siihen mä en lähde. Lankinen Husso maalis. Onko Suomi maali vai? Kyllä mä haluun sen Söderblomin kakkoseksi. Mä heitän Husson vilttiin. Mä haluan, että Söderblom oli kuitenkin, se on vähän nuorempi, niin silloin jotain chassia kehittyy tossa noin. Ja sitten mennään kattoo vielä meidän AHL-joukkue ja sitten mennään kauteen. Mun pitää ehkä jotain pelaajia hoitaa sinne AHL. Mä haluan tosiaan pitää tässä franchise-modessa AHLista vähän parempaa huolta. Niin mennään kattoo AHL, että miltä se joukkue näyttää. Pidetään sekin eurooppalaisena. Ja Joo. Vai pitääkö teidän mielestä AHL-jengi olla eurooppalainen? Mä en tiedä, meneekö siellä liikaa aikaa. Voitte sanoa chatissa mielipiteen. Mä heitän nää turhat äijät täältä tonne alaspäin. Eli Lundqvist ei pelaa. Heitän se AHL. Ja sitten ei kun pelashan se, mitä mä selitän. Husso tonne AHL. Ei oo AHL-väliä, liikaa vaivaa, ei tarvii, mulle ihan sama. Okei, noniin, sovitaan sit niin, että toi AHL on miten vaan. Se on kyllä ihan totta, tässä NHL-rosterissa menee niin paljon säätöjä kyllä, että AHL on vähän tämmöstä. Mut kato, täällähän on Otto Mäkinen, Antti Roiko, Raitinen, mikä liigarosteri meillä on täällä? Ja ykkönen, Lambert, Söderblom ja Carson. No ykkönen on kondiksessa. Tää on kyllä ihan farsi. Meillä on oikeesti joku liigajengi täällä. Hannes Häkki. Ei saakeli. Huhhuh, mikä nippu. Silovsika. Ihan hyvä veskarikaksikko kyllä. Noniin. Rämmeri pois kakkosyyväät. Ne ei kai nyt... Vai laitaanko mä Rämmerin vahingossa kakkosyyväeseen? Voidaan käydä kattoo. Rämmer on molemmissayyväissä. Onko? No niin perkele. Sori. Niin no joo, Tolvanen. Joo, okei, Tolvanen. Hyvä. Hei, tän takia meillä on apulaiset GM. Te autatte mua niinku silloin kun tulee virheitä. Ja vähän muutenkin liikaa välillä. Noniin, sitten simuloidaan runkosarja. Ootteko te valmiita? Christian Griffith haluu keskustella mun kanssa. Mitä Christian? Mihin tää joukkue pääsee? Kauden tavoite. Mua kiinnostaa mitä sä on mieltä. Kun katsotaan kokoonpanon paperilla, on joitakin ongelmia selvitettävänä, mutta tämä joukko on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Okei. No joo, mä en kyllä laita tätä asetusta. Kilpaileminen paikasta pudotuspeleissä kuulostaa hyvältä, mutta saatamme yliarvioida tämän kokoonpanon. Minulla ei ole mitään odotuksia tälle kaudelle. Joo, tää on rehellinen vastaus. Eihän mulla oikeesti oo. Ei mulla oikeesti oo. Saatat ei voi estää! Mitä? Coachi! Rämö pois 2Y. Okei. Pyydä anteeksi. Saatat aliarvioida tätä kokoonpanoa ja kykyjäni valmentajana. Coachi, hei, mitä sä nyt? Hei, ei meille... Sinä turpa kiinni nyt! En mä nyt anteeksi pyydä. Saatat olla oikeassa. Jos uskot pääseväsi saamaan tämän joukkojen pudotuspeleihin, en aista sinua. Pystymme tekemään vain rajallisia asioita tänä vuonna. Meidän on vain ensimmäisenä annettavana ajankulua tällä kaudella. Eihän tää mikään anteeksi pyyntö. Mut vaikuttaako tää joukkojen simulointiin? No okei, hei. Coachi tuli ja laitto hämmeri, laitto vasara tohon noin. Niin mä oon okei.
jos päästään pudotuspeleihin, niin okei, coachi, selkeä. Mut sit jos sä sanot noin mulle, niin meillä olisi parasta päästä sinne pudotuspeleihin. Tai siinä tapauksessa... Jos sä saat potkut. Ja meidän painopiste on joukkuehengen nostatuksessa. Me ei pärjätä tuolla kaukalossa muuten, niin meidän pitää joukkuehengi olla kunnossa. Mähän laitoin Tolvasen sen rämmärin tilalle. Mitä ihmettä? Okei, no... What? Ihan tosissaan. Siis toi YV-laittaminen lagaa ihan sikaan. Se ei aina mene se pelaaja. Kato! Mä laitoin rämmerin tilalle se, niin Tolvanen meni viivaan. Siis ihan sairasta. Nyt rämmer. Katsotaan meneekö pelaaja oikein. Tohon noin toi Anderson. Näin. Meneekö se tähän? Menee. Eikö nyt on 2 siellä? Niin se Nemekki piti mennä tähän. Eli Nemekki tohon. Ja noin. Mä nyt pidän sen Lundqvistin tuolla 3. parissa. Eikä se niin paljon haittaa, että on 2. 2 oikeat pakkia samassa parissa. Lundqvist Jokiharju, se on ihan hyvä. Raiten Lapo ei ole ikinä joukkueessa liikaa. Sitten simuloidaan runkosarja. Mä voisin kyllä kysyä tuolta Lundqvistilta vielä, että kiinnostaako sitä haluatko sä opetella tuon vasemman pakin? Ihan, se olisi kyllä hyvä, jos sä haluaisi opetella sen, niin sit me ei tarvitse sitä miettiä tulevaisuudessakaan enempää. Jos sä vaikka saattais kehittyä tosta. Salin on menossa hifkiin ensi kanssa. Oikeasti. Hyi saakeli. No nyt meni moti. Espoo legenda. Okei, Nils Lundqvist. Pelaaminen kaukalossa. Ja pelipaikka. Nyt pitää vaihtaa pelipaikkaa. Eli vaihda pelipaikka. Vasen puolustaja. Näin. Oi! Ja kamo, sä oot pitkän aikavälin oppii Lundqvist tätä. Loistavaa. Monenko vuoden franchise tää on? Maksimissaan 10 vuotta, mutta me mennään ihan fiiliksellä. Siis katsotaan vuosi kerrallaan, mitä franchise etenee, ja jos me nyt voitaan monta Stanley Cupia putkeen, niin eihän meidän tarvii mennä sinne 10, mutta jos tuntuu, että tää ei ole enää hauskaa, niin sitten me jatketaan, mutta maksimissaan 10 vuotta. Let's see what happens. Ja. Nää. Kuka ottaa? Ei joukkueeseen kyllä kapteeni tällä hetkellä. Me otetaan Patelle A. Me otetaan... Kyllä meidän Suomi Lehkoselle A. Ja sitten oisko... Annetaan vähän paljon ruotsalaisia kopissa. Niin annetaan Jonas Brodinille A. Numero 25. Meillä on vaan 3 varakapua. 3 varakapua. Ei oo Pate C-arvoinen. Hei, vähän nyt järkeä päähän. Ensimmäinen peli Winnipeggia vastaan. Kotimatsi vielä. Päästään kattoo sitä kaukalo. Päästään kattoo niitä pelaajia. Katsotaan harjoituskausi. Tääkin kertoo yleensä jo jotain. Me ollaan Meillä on ykkösrosteri Askissa ja me voitettiin 2 peliä harjoituskaudella. Vielä olisi Edmond. No sieltä kato 2 ottelun voit. Noniin! Ja sitten Europe Big Boys. Ensimmäistä kertaa. Nyt pitkään ollaan joukkuetta kasattu. Pitkä kesä takana. Eurooppalainen NHL-joukkue. Alivuokrattu Vegasiin. Askissa. Winnipegiin vasta. Läntisessä konferenssissa. Miten käy kauden ensimmäisessä matsissa? Tiukkaa on. Ja 3-0. Ei saakeli. Mä menen tonne pelin loppuun, koska mä haluan näyttää teille nämä paidat ja kaukalot. Ja kaikki ne voitte antaa sitten mielipiteet niistä. Ei herra jestas nyt. Mut hei, 33 laukausta, Winnipegillä 27. Siellä on Hellebak maalissa, niin minkäs teet? 4-0. Mut hei, ei haittaa vaikka ekana vuotena ei menesty. Eihän se oo mikään niinkun... Eihän kukaan nyt oleta, että Linus Draftin joukkue pelaa niinku Vegas Golden Knights ekalla kaudella. Mutta voitte kertoa joukkueen brändi. Antakaa 1-10 arvosana. Mä oon tehnyt pelipaidat. Tiedättekö te World Cupissa 2016? Oli Team Europe. Alright. Mä otin niinku Team Europen värit tähän. Ihan täysin. No itse asiassa näyttää jonkun verran jopa Suomen paidolta nämä. Tai niinku Suomen väreiltä, mutta tältä näyttää. Mun mielestä ihan jees. Ja Big Boys logo, totta kai iso bulldogi tossa noin. Mennään kattoo miltä tää joukkue näyttää tuolla pelin sisällä. 8, 9, 6, 8. No mut siis V-vaihtetoinen paita, mä en tehnyt sitä. Täältä näyttää pelissä. Ja kotistadioni. On aika paljon sinistä. Tämmönen sininen brändi. Sinisen brändi mä ajattelin tehdä tälle joukkueelle. Eikä mikään niinku liian monimutkainen. Sitä mä mietin, että mä tosi pitkään mietin, että jos mä vaihan noin valkoiset tossa paidassa keltaiseksi, mut sitten tää mun mielestä näytti liikaa Ruotsilta, niin mieluummin mä haluan näyttää Suomelta kuin Ruotsilta. niin tällä mennään. Mut joo, Big Boysin eka peli.
Ei vakuuta. Ei vakuuta eurooppalaista kotiyleisöä. Vegasissa tullut paljon turisteja kattoo debyyttiä, mutta ei tuu menestystä. Ja näin, mut hei, 38 vetoa ekan peliä, et ei tää nyt niinku ihan katastrofi ollut. Et me näytettiin kuitenkin sen verran, että me ollaan niinku kilpailukykyisiä. Mikä konferenssi? Mä laitoin meidät ihan sinne läntisimpään. Läntinen konferenssi, ja mä en muista se, onko se Pacific Division se, missä on Angat ja Vegasia. Mä en oo missään franchisessa mennyt sinne, niin mä ajattelin, että tässä on hyvä chanssi mennä sinne. Ja näin. Halli on Vegasissa alivuokrattu. Mutta sitten lähdetään simuloimaan kautta, ja tosiaan se, että jos meille tulee kautta ei tule menestystä, niin mennään, kaikissa on semmosia voiton, totta kai me halutaan päästä tai olisi kiva päästä playoffeihin, mutta samaan aikaan se ei haittaa niin paljon. Ja hei, nyt mä muistan ensimmäistä kertaa nämä jatkosopimukset. William Carson, me ei tarvitse miettiä. Arsi Lehko, me halutaan kyllä pitää Lehkonen tässä jengissä. Ehdottomasti. Lehkonen haluaa kyllä ihan törkeen paljon. En mä tässä vaiheessa Arsi valmis sitoutua 6 milliä per vuosi noin pitkällä diilillä. En mä usko, että meidän pitää ensi kaudeksi mitään jatkodiilejä tehdä, koska täällä ei ole mitään semmosia NS-pelaajia, jotka pyytäis ihan hirveästi rahaa. Ja kaikki noi meidän niinku suht tärkeimmät pelaajat on kiinnitetty. Niin mennään tälle. Ja nyt mä heittänyt edes ite niin kuin omaa arvioa tästä joukkueesta, niin sanotaan vaikka, että tää joukkue voittaa 35 peliä, tää on siellä 22 runkosarjan jälkeen. Tää niinku tulee voittaa jotain pelejä, just silleen ärsyttävästi, että me ollaan siinä playoff-viivan niinku suht siinä, mutta ei päästä sinne. Mut hetkinen! Mitä täällä tapahtuu? Onko 4 ottelun voittoputki? Euro Big Boys! 5 ja 2 rekordi. Hetkinen! Florida, kuinka... Ei kattanut kauan voi pysyä kuitenkaan. Otetaan nyt maltti tähän vielä. 6 ja 4. Okei. Todennäköisesti tulee nyt häviöä tässä. Oli vaan, nyt on joku ihan friiki startti ollut, mut 8 ja 4. Mitä? Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! 9 ja 5 startti. Yllättääkö Euro Big Boys kaikki ensimmäisellä kaudella NHL:ssä? Chicagosta voitto 10 ja 6 startti. Mehän ollaan, siis me ollaan niin tää oli Tyynemeren divisioona. Me ollaan Tyynemeren divisioonan, kolmantena. Äsken oltiin kärjessä. 11 ja 8. Nyt tuli pari häviöä putkea. Joo, kyllä se rauhoittuu tästä. Ylireagoitiin taas starttiin niin kuin aina. Joo, ja nyt on 11 ja 11. Mut yllättävän olen onnistunut opettelemaan pelaamisen vasempana pakki. Loistavaa Lundqvist. Loistavaa, just näin. 9 turpaa kannuksilta. Katsotaan kohta vähän. Mä menen tuon 30 pelin. Sivulla on 30 peliä, niin sitten meillä on parempi kuva vähän, että miten tää kausi on. Lähtö 8-0 Oilers. Okei, nyt tulee tukka. Nyt tulee tukkaa ja kunnolla. 12, 13 ja 1. Meillä oli se 8-4 startti. Nyt tää joukkue ehkä vähän enemmän näyttää, että millainen tää loppujen lopuksi on. 13, 13 ja 2. Tästä Seattle-pelin jälkeen niin on tasan 30 peliä pelattu kautta. Sieltä Sanjo, sieltä häviö ja Seattlelta 7-0 voitto. Mielenkiintoista. 14, 14 ja 2. Eli me ollaan niin kuin ihan tässä niin sanotussa playoff-junassa. Mutta tossa näkyy noi jotkut tilastot. Me ollaan tehty maalien keskiarvossa viimeinen. Tai anteeksi, 33 joukkuetta tähän tässä on toiseksi viimeinen ja päästöjen maalien keskiarvossa 3. viimeinen. Mutta me ollaan silti voitettu pelejä. YV on huono, AV on huono. Miksi me voitetaan pelejä? Anteeksi. Miten toi on mahdollista? William Carson Tää näyttää joukkueelta, joka ei voittanut peliäkään. What? William Carson -21 johtaa joukkueen pistepörssiä. Svesnikov -9, Patelainen -12. Mä en näe yhtään syytä tällä hetkellä, miksi tää joukkue voittaa pelejä. Ei kukaan kannata tätä joukkuetta. Siis oikeasti. Jengi ihan sikana miinuksella. 4. kenttään plussalla. What? Onpa erikoista. Sitten mennään kattoo maalivahteja. Ei veskaritkaan pelaa hyvin. Miten toi on mahdollista? Joo, mitä Rämmer on pelannut? Toi on itse asiassa hyvä pointti. Rämmer 13,30 peliä. Mutta mitäs me ollaan voitettu 14 peliä ja hävitty 16 rekordeilla, tai noilla tilastoilla? Ei näytä niinku yhtään realistiselta. Me ollaan playoff-paikasta vain 2 pistettä. Eli 3 divisioonasta pääsee jatkoon, me ollaan tossa noin
Tyynemeren divisioonassa. Ihan eri, kiva nähdä vähän eri jengejä täällä meidän divarissa. Niin tossa 6. että nyt en kyllä osaa oikein sanoa, että miksi jengi on niin kuin näinkin hyvin pärjännyt, mutta otetaan vastaan. Mä mietin nyt muutoksia tähän, oli niin paljon miinuksia, että jotain tekisi mieli tehdä, mutta sitten toisaalta tämä joukko oli tuloksellisesti pelannut jopa yllättävän hyvin. Joten Nemek Brodin oli esimerkiksi tosi paljon miinuksella. Jokiharju. Mutta Anderson Brodin. No joo, mä jätän tällä hetkellä, niin mä pidän nämä samat. Ei kai taas nyt ole mitään isoja muutoksia nyt, mitä voi oikeastaan edes tehdä. Eli mä pidän vielä nämä samat, ja ei simuloida tällä hetkellä niin paljon eteenpäin. Mennään niin kuin vaikka 10 peliä eteenpäin, 20 peliä eteenpäin, ja katsotaan sen jälkeen, mikä tilanne ja mihin kohtaa tää kehittyy. Jos nyt häviöitä rupeaa tulee, tai tää häviöputki jatkuu, mikä tässä on ollut, niin sitten mä teen vähän enemmän muutoksia. Mutta tää joukko on niin kuin edelleen vähän niin kuin voittaa ja häviää käytännössä tätä matseja. 16, 18 ja 2. Nyt on 16 voittoa ja 20 häviöä. Sieltä tulee Chicago-voitto, Philly. Mä luulen, että tää osuu just siihen noin 35 voittoon tää kausi. Tää tosi paljon haisee sieltä. Siellä oli Kuzmenko tulos tänne, mutta ei me tarvita sitä Kuzmenkoa. Se vaan sekoittaa tätä orkesteria. Siinä on syy, miksi mä en halunnut sitä tähän jengiin. Semmoinen 184, 85, niin ei se laita tätä jengiä suuntaan tai toiseen. Me tarvittaisiin vähän isompia staroja. Okei, nyt tulee häviöitä paljon putkeen. Ja tää ei, niin kuin sanoin, tää ei ole mikään katastrofi. Se, että me saataisiin joku top 5 varaus ensi vuoden draftissa, niin se voisi olla ihan hyvä. Mutta otetaan tähän näin paussi. Mennään kattoo, kautta on pelattu 45 ottelua tällä hetkellä. Vähän yli puolen väli ollaan. Me ollaan pudotettu playoff-paikasta nyt 10 pisteen päähän. Sieltä se vaikka se alkukausi nyt näytti ihan sairaalta, mutta kyllä se sitten loppujen lopuksi on laskenut se joukkojen menestys. Patelainen, hei, pistepörssin kärjessä Svesnikov, Eriksson. Mä sanon oikeasti, että Carson on vähän parempi tuonne hyökkäyssuuntaan kuin Eriksson. Ehkä me voitaisiin jopa vaihtaa noita senttereitä. Kaikki on niin paljon miinuksella, että mä en osaa edes laskea, että mitä täällä pitäisi niinku oikeasti muuttaa. Et kun ei täällä ole ketään yksittäisiä pelaajia, jotka on pelannut huonosti, kun tuolla on kaikki miinuksella. Haula ja Heineman on plussalla. Eli toi Haula-Heineman arvio on itse asiassa tosi hyvä kenttä ollut. Sitten mennään maalivahteihin, niin Lankinen 90. Meillä on scoutit. Mulla on scoutit tässä. Eikö se niin ollut, että kun on scoutit, niin ne scouttaa automaattisesti, että niitä ei tarvitse silleen enempää miettiä. Voidaan katsoa toi tämän vuoden varaustaulu, niin näette vähän. Ja se itse asiassa toi ollut. Mutta näette noin meidän ensi vuoden prospektit, mitä tuolla on saatavilla. Varausluokka. Eli tää oli tosiaan ladattu rosteri, mä näytän tämän ekan kauden jälkeen. Täällä on Gavin McKenna, eliitti suuri varma. Hyvää duunia tekee scoutit. Verhoffi. Jos me saatais joku näistä isoista. Stemberi, mä en tiedä onko täällä on siis jotain pelin luomia prospekteja ja sitten mä latasin tosiaan se draft classin parille ekalle vuodelle custom kokoonpanot, missä on jonkun verran tehtyjä näitä. Niin. Esimerkiksi jos me saadaan draftista Gavin McKenna, niin siitähän saisi aika iso duuni. Tämä joukko ei mennä mihinkään suuntaan. Hei, noni, nyt. Trust the process. Eli, sitten, mun piti tehdä jotain. Unohdin ihan täysin. Eli, muokkaa ketjuja. Mun piti laittaa toi William Carson ykköskenttään, koska Eriksson ei yllättävän vähän pisteitä. Mä tiedän, että toi ottaa plus-miinuksesta takkiin toi joukkueen kemia, mutta edelleen mä en välitä siitä niinku ihan hirveästi. Sitten, jos Pate oli kyllä joukkueen ykköspistemies, niin no ehkä mä laitan noin meidän parhaat hyökkäyspää pelaajat vaan samaan kenttään. Tää huonontaa kyllä kakkoskentän hyökkäystä, mutta sitten jos mä laitan itse asiassa, mä oon vähän kiinnostunut laittaa toi rämmeri tohon kakkoseen Tolvasen kanssa. Sitten Lehkonen ja Zetterlund olisi molemmat täällä kolmosessa, ja nämä molempien rooli taitaa olla toi kakkonen. Toi ei ole kyllä mikään ideaali juttu. Mä voisin kyllä kokeilla molempia Lehkosta ja Zetterlundia tässä mä kokeilen. Tää on tämmönen ihan grinderikenttä. Mä luulen, että toi ei kauhean hyvin sovi yhteen, mutta testataan noin. Onneksi on tää hyviä soppareita ja hyvä määrä palkkakatostilaa. No niin siis nimenomaan. Siis tästä tää laajennusdrafti. Me ei olla lukos mihinkään suuntaan. Se on hyvä. Meidän pitää saada, ei tää eka kausi, niin eihän tässä nyt ihan kauheasti pysty vielä just tekemään. Että. Ekan kauden jälkeen paljon enemmän. Tääkin kausi siis me oltais free agency tarvittu joku kärki eurooppalainen pelaaja, niin se olisi voinut olla
meidän kohteissa. Ja tätäkin kautta on jäljellä. Hei, muutoksia kokoonpanoja, voitetaan 2 peliä putkeen. Ei se playoff, kyllä se playoff-paikka kaukana on, mutta ei se mahdoton ole. Davis, kattokaa. Joukkueen muutosten jälkeen meillä on 5 ottelua voittoputki. St. Louis, no sieltä tuli häviö, okei. Aika jännä tommonen 5 ottelun voittoputki. Tää joukkueen pari kertaa tällä kaudella näyttänyt hampaansa, niin noin Bulldoggin hampaat. Ottava. Trade deadlinekin tulossa. Ja ehdottomasti mennään trade deadlinelle katsoa, että ketä siellä olisi. Edelleen, meillä on niin paljon palkkakatostilaa, meillä on jonkun verran assetteja, meillä on kaikki meidän draft pickit, niin jos siellä olisi jotain semmosia isoja hevosia saatavilla Euroopasta, niin no Pasternakin, jos saisi tekemään maaleja, niin se olisi ihan sairasta. Vegasista voitto, iso divisioona vihusta voitto. Sitten tuli pari isoa häviöputkea. Nyt on 3 peliä ne trade deadline, ja jos 28 voittoa. Tää tulee just mennä siihen johonkin vajaaseen 40 ja me pudotaan playoffeista, mutta meillä on vielä kaikki chanssitkin playoffeihin. Edmonton. Tässä on Edmonton ja Vegas. Viime franchiseissa mä oon huomannut sen, että tässä pelissä sulla pitää olla hyvä ykköskenttä, hyvä ykköspakki ja hyvä veskari. Ja sit kun sulla on ne, niin kaikki on mahdollista. Eli tämmönen joukko, mikä meillä on, tämmönen aika tasapaksu, niin mä en halua missään nimessä. Pens franchises mulla oli liian monta kautta semmonen tasapaksu jengi. Mun pitää nopeasti saada vaan jollain tavalla niitä kärkiluokan pelaajia, muutama, niin sit se auttaa joukkueen niinku chanssia menestyä siis ihan sikana. Me ollaan varovainen ostaja trade deadlinella. Avaa viimeinen vaihtopäivä. Täällä olisi Robertsoni, täällä olisi edelleen toi Kopitari. Jos me niinkun se olisi vuodeksi. Kuinka kaukana me oltiin sit playoff-paikalta? Täällä olisi Mikael Granlund, täällä olisi Malkin. Et jos me halutaan semmosia niinku puskupelaajia playoffeja kohti, niin täällähän olisi just semmosia käytännössä niinku saatavilla. Just esimerkiksi Ansei Kopitar vielä loppukaudeksi. Ei se olisi huono. Ei se olisi missään nimessä huono. Ovechkin auttaisi tekemään maaleja. Mutta toisaalta meillä on... Niin. Meillä on Luostarinenkin 3 keskellä. Meillä olisi aika hyvät sentterit, jos meillä olisi Kopitar, Eriksson ja Carson. Mä voisin sitäkin harkita. Tämä olisi Mikael Granlundi, pelirakentaja. Eikö se ole kusetus, että ota McKenna, jos et hyyssiä voi ottaa? No ei siis, kyllä mä nyt voin draftista varaa pelaajaa vaihtaa se, eihän siinä nyt ole mitään. Tai treidaa pelaajaa vaihtaa se. Ongelma tulee siinä, että se kun ei Vancouver ikinä ottaisi Quinn Hughesia tai jättäisi sitä niinku suojaamat siihen lainusdraftiin. Se oli aivan eri tapaus. Nyt on kyllä mielenkiintoinen tilanne. Mä yritän vähän miettiä, että mitä mä haluan tehdä. Kun tässä on tosiaan se, että tehdäänkö me se playoff-pusku, vai annetaanko me tämän joukkojen vaan mennä siihen suuntaan, mihin se on menossa, joka olisi playoffien missaus ja parempi draft pick. Kyllä mä haluan, että tämä joukko on jollain tavalla niin kuin kilpailukykyinen, että nämä mun rämmerit ja kumppanit niin oikeasti vähän niin kuin kehittyykin. Jos joukko on liian huono, se meinaa myös sitä, että pelaajat ei kehity. Kun tämmönen Malkin, Granlundi, Kopitar, Ovechkin, noi tuntuu vähän tommosilta turhilta haut, mitä me ei oikeasti tarvita. Siis just, nää olisi tosi hyviä, jos me oltaisiin niinku varmemmin siinä playoff-paikassa tällä hetkellä, mutta noi ei ole semmosia pelaajia, jotka niinku on tän joukkueen niinku tulevaisuudessa kuitenkaan. Ja ne vie vaan muilta pelaajilta tällä hetkellä sit peliaikaa, jos ne hyppää tohon joukkueeseen. Niin ei lähetä tohon noin. Teuvo Teräväinen, mielenkiintoinen. Täällä oli Stromi. Teräväinen sama juttu. Siinä on se syy, miksi mä en Kuzmenkoa ja Björkstrandia halunnut, että Ristolainenkin on tuolla. Joo. Pidetään tää vaan. Pidetään tää joukkoja. Mä en nyt sitoudu mihinkään vanhaan pappaan ja. Niin. Katsotaan vielä hei loppukausi. Tässä on jäljellä 20 peliä trade deadlinein jälkeen. Siis playoff-paikkahan on käytännössä mahdollista, mutta kuinka kaukana me ollaan siitä, se on toinen kysymys. Me ollaan playoff-paikasta, varmasta playoff-paikasta me ollaan 11 pistettä, joka on niinku todella paljon. Ei ole mahdoton, mutta paljon, enkä mä oleta, että me saadaan sitä. Mennään katsomaan koko läntinen konferenssi. Täällä on Colorado itse asiassa viimeisellä wildcard-spotilla, että se olisi periaatteessa viimeinen spotti, ja
Me ollaan siitä 8 pistettä. Ja Coloradolla on peli enemmän. Joo. Mielenkiintoista. Interesting situation. Kehitysraportit. Niin, tätä mä en ole itse asiassa kattonut ikinä missään franchise, mutta täältä näkee just, mitä pelaajat on kehittynyt. Ominaisuuksia muokattu. Neme kehittyy kovaa tahtia, upea nähdä. Mut missä on Rämmer? Miksei Rämmer kehity? Oh no. Tää on huono. Kyllä me... Ai että. Kyllä Rämmer pitää saada kehitetty. Onko se enemmän semmonen off-season kehittyjä? Ekmalars on huonontunut ja Kars on huonontunut. Okei, Rämmerille pitää saada enemmän roolia. Se... Joo, me laitetaan Lehkonen. Arsi on muutenkin semmonen 3. äijä. Me heitetään Rämmeri tohon Erikssonkin ja Zetterlundin kanssa. Loppukaudeksi. Ja sit lähdetään rullaamaan. Jos se saisi tossa 2. vähän enemmän teho. Noniin. Ja sitten loppukausi. Hei. Jos tässä tapahtuu jotain ihan ihme juttuja, niin me ollaan playoffeissa. Mutta... Niin. Let's see what happens. Me tarvittais siihen niinku keskimäärin... Se on se klassinen, että joka 3 peliä me tarvitaan 2 voittoa. Ja tostahan me hävittiin Penssille ja voitettiin Utah ja Florida. Et periaatteessa jos me Colorado oli viimeisellä wildcard... Okei, no sieltä tuli häviö. Jengille, joka oli viimeisellä wildcard-spotilla. Toi oli aika paha. Mutta edelleen, jos me otetaan keskimäärin 2 voittoa, 1 häviö, mikä tahti meillä on tällä hetkellä, niin me ollaan siinä kisassa mukana. Edmonton, läntisen konferenssin 8-2 turpaa. Läntisen konferenssin vihulta. Sitten on Dallas. Ja Dallas tuli voitto. Kingsiltä voitto. Mutta kato, hävitään 1 ja voitetaan 2. Periaatteessa me ollaan tässä kisassa vielä mukana. Buffalo seuraavaksi. Voitto. Columbus. Nyt toi 3 ottelun voittoputki. Columbus. No sieltä, me hävitään niinku 8-2-7-0 ja sitten me hävitään noita tiukkoja pelejä. Toi on niinku tosi... Ja sitten Montrealilta taas voitto. Boston vasta seuraavana. Boston, rankkari häviö. Me otettiin piste kuitenkin. 37, 34 ja 5. Monta peliä on kautta jäljellä. Detroit. Jos tulee voitto, niin häviö. Utah. Mennään Utah-peli vielä, ja sitten mennään katsoa, onko me... No niin, Utahilta tulee häviö. Jos me oltais noi pelit voitettu, niin mä sanoisin, että meillä olisi ollut chance, mutta kyllä toi meinaa sitä, että Euroopan Big Boys missään ei kyllä pudotuspelit tältä kaudelta. Joo, meillä on 79 pistettä 4 peliä jäljellä, eihän me olla lähelläkään playoff-spottia. Vegas olisi ollut viimeisellä wildcard-spotilla, että mietitään, että me oltaisiin voitettu noin 2 viimeistä peliä, niin meillä olisi 83 pistettä, ja sit voisi ollakin joku sauma vielä, kun meillä oli peli vähemmänkin kuin Vegasilla, mutta ei... Kyllä nyt näin käy, että playoffit missataan. Just aika ikävästi me oltiin tämmönen aika väliinputoja jengi. Jopa loppujen lopuksi, 35 voittoahan mä sanoin niin kuin omaksi ennakoksi, niin jopa niin kuin enemmän loppujen lopuksi. Niin, voitettiin kun mä ajattelin. Tässä olisi päästä jopa 40 voittoa, joka ei olisi itse asiassa ensimmäiseltä NHL-kaudelta ihan ok. Ihan ok. Meillä oli semmonen joukkue, jota niin kuin... Jengi halusi tulla hallille kuitenkin katsoa, että ei ollut mikään semmonen jämänippu, että kukaan ei tule hallille ja lippu ei osteta. Mutta väliin putoaa ja meidän draftpikki tulee todennäköisesti olemaan siinä 10-15 hujakoilla. Otetaan vielä kauden loppuun, katsotaan tästä näin. Joo, valmentaja lähtee menee kesällä, se on ihan varma, se puhuu meille jostain playoff-paikasta ja kaveri oli aivan pihalla. Svesnikov, Carson, Zetterlund, miinuksiahan on jokaisella siis ihan käsittämätön määrä. Rämmer 43 pistettä. No on se jännä, jos tulokkaana NHL:ssä 43 pistettä ei riitä siihen, että se nousisi overallia. Mun mielestä Rämmeriltä oli yllättävän hyvä toi ensimmäinen kausi. 18-vuotiaana äijänä muutenkin. Katsotaan sitten plus-miinuksen. Siis tää 4. kenttä, Haula, Heineman, Armia. Tälleen haetaan ehdottomasti jatkoa ensi kaudelle. Siis meillähän oli ihan hullu jopa 4. kenttä. Katsotaan, mua kiinnostaa myös paljon, miten pelastaa Lankinen. Iso vastuu, 90%. Kumpikaan veskari ei ollut hyviä. Lankinen nyt pääsee yli 90, että se nyt on semmonen mun mielestä minimi NHL ykkösveskalle. Se nyt ei ollut katastrofi. Sitten, koko NHL, mennään katsomaan pistepörssiä. Connor McDavid ja Draisaitl ihan sairas. Siis mä spoilaan teille, hei, mitä me tehdään seuraavassa franchisessa. Jo nyt. Mä tuun heittää teille kaikki kanadalaisjengit ja sitten päätätte mihin mä menen. Joukkueesta, missä mä en oo käynyt, eli Montrealissa ja Toronto pois. Siinä voisi olla McDavid, Draisaitl, McKinnon, Tatchuk, Barkov, Lukas Raymond 102 pistettä, Rantanen pääsi 100 pisteeseen.
Interesti. Ja näin. Simuloi varaustilaisuuteen. Mä jätän tämän jakson siihen, että me katsotaan, kun voittaa Stanley Cupin. Me katsotaan, mikä varausvuoro me saadaan ensi kesän draftiin. Mikä? Hirveä närästys. Ja sitten mä jätän just ennen draftia, niin jätän tämän jakson siihen. Joo, ei teidän nyt tarvii äänestää sitä seuraavaa franchise-modin jengiä, mutta saatte äänestää sitten kanadalaisjengiä sitä seuraavan. Mä luulen itse, että Florida voittaa tämän kannun. Mutta pari kertaa tuossa simulaatiossa, kun tuli Edmonton vastaan, niin me yllättäen kyllä hävittiin jollain 10 pöntöllä. Että näytä varausluokka, katsotaan mitä scoutit tehnyt duunia. Kato, hyvin on scoutannut 3 varmaa eliittipelaajaa. Ei ole yhtään franchisea, eli McKenna, Verhoff. McKennakään ei ole franchise, vaan eliitti suuri tässä kokoonpanossa, minkä mä latasin. Mä muuten näytän teille just vielä nuo kokoonpanotkin tähän jaksoon. Stenberg olisi. Siis jos me jollain ihmeellä saataisiin top 3 varaus, niin Ivor Stenberg, ruotsalainen kaveri. Sieltä olisi sniperi tulla. Siis olisi Rammer pelirakentaja Stenberg sniper. Siinä olisi kyllä kova duo tulevaisuudelle. Täällä olisi muutama. Vikko Björk voisi olla semmonen, mihin meillä voisi olla chanssit. 18-vuotias, top 6 hyökkääjä, suuri potentiaali. Se voisi olla aika hyvä. Tää Nordmark tulee olemaan aika lailla spoteilla, missä mä tuun olemaan varauksessa 16. Katsotaan mikä saadaan. Oilers on liian helppo. Jep, no se on. Oilers on liian helppo, joo. Sitten ette vaan äänestä sitä äänestyksessä. Vegas Golden Knights on Stanley Cup-mestari. Vegashan pääsi ihan mielen niinku noilta jämäsijoilta pudotuspeleihin. Ja onko Mitch Marner ja Vegas Golden Knights Stanley Cupin voittajat? Oh my god. Yllättävää. No Vegas onhan Vegas kova jengi paperille, ei siitä pääse mihinkään. Florida voitti President's Trophy, mutta Vegas loppujen lopuksi vei kannu himo. Mä katsoin yksittäiset palkinnot vielä. McDavid, Artros, Hartti McDavid. Norris Bouchardille. Ja ne oli antamassa Bouchardille monoa tossa kesällä. Ladebing Raymond. Savoy Calderi. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Vesna Bobrovski. Mitä mä näin äsken? Selke McKinnon. Ei herra jestas nyt. Pudotuspelikaavio. Oliks Vegas ihan ylivoimainen? 4-3 Edmontonia vastaan eka kierros. Vitsi on ollut hikinen eka kierros. Vegasiin 4-2. Dallas 4-0 ja Columbus finaalis 4-2. Terve. Yllättävä finaalipari. Vegas ja Columbus. Ekana vuonna Columbus. Oh my. Noniin, sitten simuloidaan varaustilaisuutta. Miltä näyttää? Noniin, katsotaan missä me ollaan. 9 varaus, okei. Eli meillä oli 9 huonoin rekordi runkosarjassa, 9 parhaaksi chanssit. Me ei noustu yhtään, Islanders nousi 4 ykköseen. Islanders saa McKenna, oh my. 9. No, 9 on ok lähteä rakentamaan ja meillä tulee olemaan niin paljon taas palkkakattotilaa kyllä kesälle. Katsotaan, 9 on hyvä lähteä. 9, paljon palkkakattotilaa ja tästä se lähtee. Tää oli vähän odotettavissa, että tää eka kausi tulee olemaan tämmönen. Tuolla mun draftistrategialla varsinkin, mutta niin kun sanotaan näin, että jos mä olisin se Hyyssin ottanut sieltä, niin sittenhän me oltais varmaan jotain pelaajia voitu kehitellä, mutta olihan tää selkeä, että tää eka vuosi nyt loppujen lopuksi, niin tuli nyt päättyä about näin, miten tuli, että niin kuin ideaalitilanteessa meillä olisi ollut ehkä vieläkin huonompi joukkue, että me oltais saatu parempi draft pick, mutta siis on hyvä lähteä rakentamaan. Shea Weber, Couture, Ryan Suter, Lusik, Leo Komarov, Pääjärvi, Jori Lehterä lopettaa. Oh my god. Yksi mun lempiliigapelaajista maalivat ja Carey Price sanoo viimeinkin moro. Näin, mut hei, kiitos kun katsotte jakson. Mä näytän vielä jakson loppuun teille mun rosterit. Jos teet kiinnostaa, että miten te saatte niinku tämmösen franchise modin noilla prospekteilla, niin luotuu, niin mä näytän teille. Eli mennään tänne kokoonpanon jakamiseen. Täältä mä latasin mun rosterin, mä näytän teille kokoonpanon, minkä mä latasin. Lataat tiedostot yhteisen palvelimelta. Täällä muut tekee rostereita ja sä voit lataa niitä manuaalisesti. Monta rosteria kävin läpi, että mikä on hyvä. Sitten mä latasin tän Realistic Franchisein, eli tässä on kuvaus Opening Day NHL Rosters plus 200 created missing prospects.
2028 asti on tehty prospekteja tässä mun varauksessa. Varokaa näitä ensimmäisiä, mitä täällä on eniten ladattu, koska nämä on jotkut tyhjiä rostereita. Jengi on vaan niinku tehnyt joku mielenkiintoisen nimen ja niinku, tiedätkö näin, ja jengi on ladannut niitä, mutta ne on tyhjiä rostereita. Te näette, että ne ei ole tyhjiä, että siinä on luotu pelaajia täältä. Että te lataatte rosterin, sitten menette luontivyöhykkeelle tuolta tavalla tai minkä rosterin tahansa, luo pelaaja. Niin täällä näkyy nämä kaikki pelaajat, mitä on luotu. Ne tulee kaikki tänne. Tässä on kaikki prospektit, mitä on luotu tuohon mun franchiseen. Näitä on siis ihan käsittämätön määrä. Tuossa meni toi McKennäkin ohi. Mutta just 200 prospektia Hagens oli tossa kanssa. Että se on kiva juttu se. Mut joo. Tuolta mä sen duunailin ja sit mä tosiaan loin vaan tähän samaan rosteriin tai Europe Big Boysin, niin sain homman rullaamaan. Mutta hei, kiitos kaikille kun katsoitte. Ensi viikon keskiviikkona jatkuu taas franchise Europe Big Boysin kanssa, että ei mun muuta. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Kiitos ja moro. Ja hei, mun edellinen video poistettiin YouTubesta. Siihen oli tehty ilmoitus. No mikä se nyt oli? Yksityisyyden suoja-ilmoitus joltain. YouTube oli päättänyt poistaa sen, niin huomenna uusi versio siitä. Yes. Ei mulla muuta. Kiitos.